29. huhtikuuta 1998 ja Jorma Latvakukko haastattelee Veijo Kalervo Sinkkosta syntynyt. 8. lokakuuta 1912 Jaakki Massa, kotipaikka Uuras. Se on lähemmän tämä Viipurin Ravan saari, sanottu. Just. Sitä mainitsin, Uuras oli niin suuri paikka, niin ainakin oli, mistä kotona otti Uuras, vaikka Ravanat on pienempi paikka. Niin itse asiassa tuossa ei ole, ei ole montaa viikkoa, kun Aptiukon kanssa mietittiin samaa, että onko se Uuras pitäjä vai kuuluuko se Viipuri. Ja piti se Karjala kirjasta katsoa. Se on Viipurin kaupunki, se kuuluu. Se aikaisemmin kuului Johanneksen kuntaan. Niin se on seuraava. Niin. Se on ihan, ja sitten se, tämä Viipuri rakennutti sen Uuran ulkosataman, niin sitten se liitettiin Viipurin kaupunkiin. Yes. Eli hyvin pienenä työ muutitti sinne Uuraaseen. Ihan pienenä. Tämä muista, niin pieni sitten muistuttiin. Niin. 12. Työ muistatte varmaan niitä sieltä jostakin 20-luvun lopusta. No kyllä muistan esimerkiksi pikkasen, muistan kapinan ajasta, mutta 18. Sitä muistan. Joo. 20 jo alkoi koulun kenen sieltä tavan saada. Jääkö teille sitä kapinasta jotain mieleen? No ei siinä erikoista mitään. Muistan, kun nämä valkoiset tuli ja siellä joku, kun täällä työläis asuttu tänne, siellä oli näitä punaisia, sitten meni tänne Venäjälle osaan, niin sitten tuli jääkärit, tuli sinne etsivät meiltä kiltejä, kun meillä pitää asettista aloittaa, niin se on ainakin noin ruokapuoli, niin se on oikein huono osa, se on hirveän huono osa. Joo. Että se oli ihan... Mutta meren äärellä ilmeisesti kalaa tuli. No kalaa se, me oli mun äiti, kun oli nyt jo leski, niin ei hän ainakaan kalata, mutta kyllä siinä toimii, että oltiin pyrsä on tiukkaa siihen aikaan. Se on muuallakin toiminut, ei ole vähemmän. Se on kyllä joka paikka. Se on hyvin tosi lämpimä. Te kävitte koulua siellä Uudessa? Ravansaarilla koulua. Ravansaarilla, niin siinä meidän kotisaaressa. Niin tässä on muuten, kun kiltaisin, mä oon sitä Ravansaarilla karttaa. Joo, kun siinä on se pääpuhto, siinä se meni enemmän matalaksi. Uuraaseen jäi vielä enemmän taloja. Joo. Että siellä nytkin venäläisiä asuu Uuran Ravansaarilla, kun ei asu ketään, niin se on vuotettu Suomelle jälleenlastauspaikaksi. Joo. Ehkä 50 vuotta, nyt se tulee joskus ensi vuosisataan alussa, tulee 50 vuotta täytyy, niin keskustella vuodetaan. Ei se suomalaiset ole siellä mitään tehneet, ei ole lastanneet mitään. Se on venäläiset tuhoon näitä loput, mitä siellä vähän on ollut. Paljonko siinä Uuransaarissa oli asukkaita? No siellä Uuran puolella suunnitelma, että Uuraat on noin 5000. 5000? Joo, 5000, niin se oli. Joo, ja Ravansaarissa kun... No meillä on siinä 800, meillä on vielä henkilöluettelut siitä. Ravansaarissa toisiin, siinä on 800. No se oli aika tiiviisti, niin tuosta käsemmän kanssa tiiviisti rakennettu. Sitten lautatarhoja siellä on paljon. Joo. Niin kyllä lautatarhalla töissä siellä Uuraassa, se kuuluu A ja O, kyllä se johtettuu sitten koulujen ja koulunkäynnit on silloin niin vähän, niin tuo niin lautatarhalla. Alström osakeyhtiö oli siellä. Eli missä vaiheessa työ, kun äitini on leski, niin tuo varmaan joudutte töihin aika varhaisessa vaiheessa? No aika sanotaan siinä 12 vuotta vanhan suunnassa, tai 11 tai 12, tämä sain kesällä töitä, sitten syksyllä vielä piti mennä kouluun, mutta kesällä. Ja se koulu oli sinne Ravansaarella? No se oli Ravansaarella, niin. Koska alkoisin päivän. Se koulu meni myöskin talvisota aikaa, niin kun meni tämä, se oli ihan tämä kirkko. Se on oikeastaan rukoushuone, niin se on tänään takana jo koulu. Ne on mennyt talvisota ja pommittiin. Ja siinä on se linnake teki ja siinä on pääpuolustus linna. Niin ne meni melkein kaikki siellä. Oliko siellä saaressa tai Uuraassa suojelusta? Oli. Ravansaara olikin vielä suosittuna talo. Ja sitten uuraalaisia koulu. Myöskin suostuntaa, mutta se on aika pientä. Sen, onko se 4 vuotta suunnilleen Ravansaari kerran suostunut talo? Se oli kyllä oikein ne puutavaraliikkeet, ties lahjotti, että suostuntalaisia siellä oli kyllä vähän tähän muuhun asunemistoon. Jos 5000 niin uuraskia on ihmisiä, niin, niin jos se suostuntalaisia ja Ravansaari yhteyttiin on 100, niin enempää. Valtaosa oli niistä työttöä. Niin siellä varmaan oli sitten jo vähän tämmöistä vastakkainasettelua. No oli, ja sitten se kansalaissota teki jo sen silloin, se teki sen joo. Ilman muuta. Ja tämä vastakkainasettelu on silloin, se huomattiin joka paikassa, just näinkin suoskuntalaiset kyllä monikin käy töissä, mutta ne on niin kuin etuoikeutta. Minä en kuulu suoskuntaa, niin, mutta ne on niin kuin etuoikeutta, ne pääsee paremmin töihin siellä, kun niiden
työnjohtajat kuuluu suosikuntaan ja isännöitsijät, näitä lautatarkon isännöitsijät, ne tässä ilman muuta vähän paremmin. Mutta ei siellä nyt semmoista, mutta sitten että siihen kuitenkin niin erikseen kuljettiin, minäkin kun olin nuori sellainen, kysyvuotkuntalon tanssissa ja työväntalo oli Uuran puolella, Ravansaaren työväntalo. Ravansaaren siitä vielä vähän sen, että sieltä on suoskunnan talo ja sitten oli tuota luotsiasema Ravansaarella, niin tämä oli jollain tavalla, on näitä valtion virkamiehiä, luotsit oli siihen aikaan hyvin arvostettu, niin kuin ne varmasti nytkin, niin. Ja siihen aikaan myöskin, niin ne oli hyvät palkat niillä, niin ne oli niin kuin vähän etuoikeutettu luokkaa, ja opettajat tietysti ilman muuta, ja ne oli, ja opettaja oli myöskin miesopettaja, kun on luotkuntaa kuullut, mutta ei siinä mitään, että kyllä ne, ainakin Ravansaarikin ne välit olikin, mutta siinä on kuitenkin jotain, ja sitten huomasi myöskin siinä, kun sota vielä tollas, kun ne oli 34-35, niin sielläkin se löi leimaset, ketkä oli tavallisesti yöllä ja sinne, ne niin kuin leimattiin silloin jo siellä vähän kompuksi, vaikka ei missään tavallinen ole. Mutta sitten talvisota tasotti. Julkioiko oli tykinjohtajana sitten, siitä oli vuosi, niin kaikki tykkimet on suoskuntaa, ne on säkkäryllä. Säkkäryllä ei kuulu melkein kai suoskuntaa. Ja ne oli sitten, mikä en kuullut, mutta ei minkäänlaista ristiriitaa ole päinvastoin oikein hyvin meni. Se sota siis tasotti kaikki sen ne vanhat kauan, jos niitä oli. Meikälä nyt ei mitään ollutkaan, kun lapsi. Niin. Olisiko sinne suojeluskuntaan päässyt, jos olisi halunnut? No kyllä minä luulen, että sinne olisi päässyt kyllä. Mutta silloin oli armeijaskin oli sillä tavalla, että suottuuta työväntalolle ei saanut mennä. Joo. Niin, että mitä siellä kävi työväntalolle, kävi partiot joskus, kun on tarkoittanut, kyllä me käytiin työväntalolle, niin. Ei sitä pystyneet valvomaan. Mutta silloin kuitenkin suoskuntalolle sain mennä ilman muuta. Se oli Ravansaari, työväntalo on Uuran, työväntalolla siis se oli ylivoimaisesti suuret kaikin puolet, ja työväkkeä oli siis jo monta osaa. Joo. No, miten se lautatarhat, ja sehän on aika rankkaa hommaa. No oli rankkaa, mutta se oli tuota, siellä sitten ansaitsi vähän paremmin, ja ei siellä muuta työtä oikeastaan sitten ollut. Sitten talvella on sanotaan, nyt kun tämä sota alkoi, meni 20, täytyy just 27 vuotta, kun alkoi sota. Ja hyvä työpaikka oikein oli. Ja ei silloin vaimo ole töissä. Ei siinä aikaan kuule, että naiset on töissä ollenkaan. Niin, meillä sitten yksi tyttö oli jo tuota 2 vuotta vanha. Täytyy jo 60 tytär ja yksi lapsi. Niin kyllä siellä tultiin ihan kohtalaisen sen ajan tason aika hyvin tultiin toimeen, ei ole pelkää, jos ei ole rahoja, vaan tultiin toimeen. Niin. Tuota, se sotaväki, niin. Se oli 34-35, siis helmikuussa 34 joudun sinne, ja sitten 35 huhtikuussa, 15 kuukautta sitten. Ja oli se koulu oli myöskin juttaa tuttua, siellä minä palvelin melkein koko ajan. Eli se oli tämä rantaa? Rannikko RT2, Rannikko 1,2. Sitten sotan aikainen Viipurin lohko, se on sitten sama. Kun tämä menitte sotapalvelukseen, niin oliko sitten Heinolalainen se sen pääpaikka? Viipurissa oli tämä Rykmin esikunta, mutta Tuppurassa oli tämä alokaspatteri. Aha. Niin. Ja siellä oli erikoiskoulutus, mutta siellä oli just 4-tykkinen kanepatteri tämä Tuppurassa. En olisi välittänyt, että siihen tykkikoulutukseen joutu, mutta kun siinä määrättiin, piti olla. Ja hyvän koulutuksen kyllä sainkin ne työkoulutukset. Miksi työtte olisi halunnut? No, minä olisin mieluummin ajattelin sitä, että jos olisi päässyt jonkin viestimiehiin tai jonkin sellaiseen, niin se olisi ollut esimerkiksi Ravansaarella pastorista esikuntaa siellä. Olisi päässyt lähemmäs kotiin. Niin. Muistan, kun käytiin kysymässä pastorista komentaatit, on se toinen kaveri, mikä kysyttiin, niin hän oli jo naimissa. Minä olin silloin naimissa. Joo. Varusmiespalvelu. Niin se majuri sanoo vielä, että kyllä hän ymmärtää, kun on naimissa olemassa asioita, niin kun hän niin on miehen määrät, niin siellä se on, ei se ole loppu. Siihen se neuvottelisi. Ja tykillä oltiin. Joo. Ja se, kun oli Tuppura, sieltä on vaikea saada vielä lommia sitten se Tuppura. Sieltä on Viipuri, ei Pohuraa, se matkaa sen 10 kilometriä. Joo, se on niinkin kaukana. On sieltä. Ja silloin on ainakaan laivakolle, ne palveluja hiihettiin sitten, ja silloin kuljetukset oli. No
siihen aikaan kuitenkin tämmöinen simputtaminen sun muu, niin se kuuluu. No se kuuluu, niin ettei mie siitä mitään suota. Se kuuluu siihen aikaan itsestään selvä, eikä mitään asettomaan palvelukseen, niitä ei tunnettu ollenkaan sellaisia mitään, niin kyllä kaikki tuli sen ajan. Joo. Ei henki, mutta se kuuluu silloin, että kaikki palvelu loppu, ei mitään siviilipalvelusmiehiä eikä helluntalaisia, eikä jehovan totista, ei mitään. Tunnettu siihen aikaan, sellaisia on, kyllä ne kaikki palvelu. Tämä rytmintä esikunta, tämä oli Viipurissa sitten, ihan Viipurin keskustassa oli. Patterista esikunta on Ravansaari just. Joo. Mitä? Sitten on toinen patterista ollut Koivisto. Joo. Rytmintä just. Eli tuo koulutus, niin oliko siinä ihan semmoista, että pääsitte ampumaan niitä tykeillä? Ja... Kyllä. Me ammattiin tukkun, että me käytiin saaren päässä. Sarkkuu Koivistoon. Siellä on kymmentumaan patterin, mutta me olet sillä, sitten oli kulttuun patterin myöskin humalikoa. Siellä käytiin kesän ammattiin. Joo. Varumille kyllä ammattiin. Koulutus oli kyllä hyvä. Joo. Se oli hyvä ja siinä oli hyvä. Joo. Ja se oli vakinaisen väen porukkaa tietysti, joka teillä oli kouluttaja. Niin. Ne olivat ilman muuta, ne olivat kantahenkilöitä kouluttaja. Joo. Ja se Tuppuran saari teillä puhelimessakin. Sanoitte, että niin. Se on niin kuin rankin patterin. Suunnilleen rankin kokoinen suunnilleen. Joo. Aina. Ihan voi sanoa suurin piirtein samaan kokoinen. Sitten Tuppurasta on siihen mantereelle matkaa vaan vajaa kilo. Se Puulinen Salmikaista on Puulinen. Se on kuullut Koivistoon ja se kuullut sitten. Joo. Se on mantereelle. Tämä on saari. Sitten taas siitä on Tuppurasta teikari 3 kilometriä. Joo. Siinä on Tuppuran Salmin peli. Kun mennään Viipuriin sitten, mennään Tuppuran ja teikarin peliä. Mennään siihen. Mitä? Rinnakkeita, niin jos Tuppuralta lähdetään, niin siinä Ravansaaressa oli jotakin ja sitten siellä no niin. Toisella puolella. Sitten oli taas tuota Härkälässä, oli. Se oli se Pulliniemestä sinne 4 kilometriä sinne, sanotaan Koiviston kirkolle päin, jonka matka vedi yli 10 kilometriä, siellä Härkälän patteri. Siellä ammuttiin myös, mutta sitä ammuttiin, kun meidän kertaus harjoituksessa, niin joku vielä 39 sotan alkuun kerralla, sitä ammuttiin Härkälässä, siellä joku. No. Te pääsitte sieltä sotaväestä ja menitte takaisin töihin. Menin töihin, mutta silloin kun menin sotaväkkeen, niin olin aumuksena puuhi. Ja se oli just täällä Uuraan puolella se tarha. Ja sitten silloin työnantajan puuhu, niin ottaa, joka on sotaväkkeen, niin joutui, ne ottaa takaisin töihin. Ja sitten minä joudun menemään sinne aumuksella takaisin. Mutta se oli tuota, me ei tykätty siellä olla ja me olin pari kuukautta se muu, meitä oli niinku 4 semmoinen työporukka. No sillä aikaa me sotaan on siirtynyt tuon Hakmanen. Hakman on Ravansaaressa myöskin. Minkä takia te ette sitä aloitusta pitää? No se oli semmoinen huono palkanmaksu. Joo. Sitten jäljiteenpäin selvisi tuota tässä, että siellä pääjohtajana olikin tämä meidän yhdensäätiötä Hellä Vuoli joku. Niin. Sahanhoitaja täällä Potkassa. Niin, hän oli alun, sehän oli siellä Suojärvi silloin ennen satia. Harjoittelin, että hän on juttu, ja Venäjän puolet tällä vuolittyy siellä pääjohtajan. Ihmetytti vähän sitten, kun se huono palkka. Kyllä ne maksoivat pientä palkkaa, se oli toisenlaista systeemiä. Mutta sitten minä pääsin sinne Alströmin töihin, missä minä olin jo nuoren ollut, niin kuin sanotaan, puutavaren käsittely ja merkkipoikana. Sitten minä pääsin sinne taas takaisin se Alströmin. Sen oli ihan mitään, kun aloitti sitten. Joo. No, olitteko te tosiaan töissä niin pitkään, että sota alkoi vai joudutteko selviytymään? Minä olin siellä elokuussa, heinäkuussa 39 joudun kertausharjoituksia, silloin harmitti, kun on parasta työaikaa. Niin minä joudun 25 vuorokautta kesken kertausharjoitus sillä mieltä. Juttu. Joo. Ja sitten ei silloin maksanut mitään kuukausipalkkaa päivärahaa, ne maksoi silloin työnantajan, mistä ne harmitti. Se kertausharjoitus, oliko se... Oliko siinä semmoista sodan uhkaa? Ei. Ei. Se oli ihan rutiinihomma. Joo, se oli ihan rutiinihomma, mutta silloin ne sotia puhuttiin ja sotien jälkeenkin kertaan. Se oli ihan rutiinihomma ja me olin vielä varma silloin, kun niin se oli lokakuun 7. päivä. Me olin pitkä matka mennä, kun asuttiin lähellä patteria aitaa. Me oli kohta käynyt ja sitten me oli se Uuraan, kun oli töissä, sillä oli lauantai päivä ja sitten seuraava lokakuun 8. päivä. Mun syntymäpäivä. No niin. Mä vaimo sitten vielä vähän paistettiin, että taisi kutsua jotain vieraita, että huomenna, niin hän, sit oli yksi suostuntalainen käynyt meidän piti kirjoittaa sitten, kun määrättiin palvelukseen, niin piti kuitata, että sä olet käskyneet, niin oli siellä Uuraan puolella. Ja tulin 3 aikaa kotiin, tämä suostuntalainen oli käynyt
sitten meillä ja toinen sanoi, että hän ei vaan nimi jää mihinkään tämän vuoden alta, kun se kohtuullaisi mieskin. Ne oli sitten kolmen aikaa toinen, se tuli uudestaan, kun kuitenkin kaksi aikaa, niin sitä ilmoittaa tuossa pattoon. Joo. Ja ne syntymäpäivät ei kyllä sitten pitää tätä kyllä. Ainakin toisessa merkeissä. Niin. No sitten Ravansaarella oli myöskin kaksi kanetykkiä. Mm. No sitten minä joudun heti sinne toisen tykyyn, kun minä tuli, voi sanoa, että minä puolen ammattilaisen, että minä vasta kertaus olette se ollut, niin minä joudun taas tykyyn johtajaksi sinnekin. Mutta siellä minä sitten ollut kuitenkin 3 viikkoa, että komennettiin yhden toisen Ravansaaren alikestin oli siellä. Joo. Alikestin oli tuota niin. Kun mennettiin Säkkijärvelle, justin satamme, se on uusi patteri tai satama, niin se risulta on muuten aika lähellä kaukealla, että kotoisesta, mä kysyn sieltä kotoisin, mutta ne risulta on silloin tuntuttaa. Se on vasta sinä syksyn valmistui tämä sataminen patteri. Ja samana vuonna melkein valmistui se Ristiniemen niin 12 patteri myöskin. Ne on vähän niin kuin sotasalaisuuksiakin. Niin silloin kun me kertaan sarvoin, niin käytiin satamme, niin ihmettelin, että tämä on patteri. Niin silloin tietysti tässä menee 2 kuukautta, niin olisi sitten siellä jo taas oikein toisissaan. Niin se oli sitten YH-aikaa. Se oli YH-aikaa, niin. Lokakuun 7. päivä, niin sota oli 30. Niin. Silloin me oli satamme kyllä. Ja muistan senkin, kun oltiin tytti harjoituksessa, niin silloin, onko se 10, puoli 10 aikaa, niin tuli 3 venäläistä konetta tuli. Ne oli viipuriväin, me olemme lensoittaa pitkin sitä rantaviivaa. Ja me ihmisiltiin, kun ne lensi hyvin alhaalla, ne ei pommittaneet meitä, ne oli jotain tiedustelukoneita. Niin. Olivat, ja katsottiin, että näissä onkin punaiset merkit, utseiden merkit näissä onkin. Ja ne meni ohi. Ja sitten me ihmisiltiin, mikä tässä nyt on, ei kukaan muista, kun sota alkaa. Joo. Minä enkä varmasti tuomittu kukaan muuta. Sitten kello 11 tuli ilmoitus, että sota onkin alkanut. Kannassa tuli monesta paikkaa yli. Joo. Sitten niitä koneita rupeaa tulemaan kuin joka päivä sielläkin oli. Viipuli ja pommitettiin ja kovasti oikein. Joo. Ja koko sodan ajan. Ja tämä Ristiniemen? Meillä oli matkaa Ristiniemen, se oli Viipuliin matkaa 8 kilometriä suunnilleen tämä Ristiniemen. Se on vielä uusi, se on 12, mutta tämä oli 60. Oikein muista, niin Taamarissa taisi olla just täällä Ristiniemen patsa. No oli hyvin, niin lähellä, siellä kaukeana kylän, niin siellä lähellä. Mitäs se sitten se elämä oli siinä? En saa, kunhan teille ei kauheasti sitten vitinä ollut siinä pataljassa. No, ei siellä ollut, paitsi näitä hävittäjät sitten, että kun alkuaikoina niin meillä on tehty vielä nämä valepatteri tuonne Urpalan niemeen, tämä satamaniemi, ja sitten seuraava kylä onkin tämä Virolahden puolet. Joo. Ja tämä kuuluu Säkkijärveen, tämä satamaniemi, niin me oltiin tämmöinen valepatteri, niin pommitti pari kolme viikkoa tämä valepatteri, että meillä ei ollut mitään, niin sitten kun me jouduttiin ampumaan, niin sitten se patteri paljastui, eikä sitä enää voi peittääkään. Siinä kaikki meni mustalle mullalle, ja ei siinä enää pysty naapelemaan. Sitten on ne hävittäjät joka päivä päivä. Siinä tehtiin tämä kissa- ja hiirileikki sitten, kun ne tuli tuolta päin, niin tässä oli tykkiasema tehty betonista. Joo. Tuli takanpäin, sitten mentiin sille puolelle suojaisen reunalle, ja sitten tuli takaisin taas toisista tätä, ja sitten pommittiin, mutta ei mennä täysin tuomaan siihen tykille, eikä näin neljällä tykille, nämä on hajotettu nämä tykille, ne ei ollut niin kuin rinnakkain, niin kuin Tuppurassa ja Ravansaarella. Joo. Nämä on hajottu epäsuoraan montaa varten, että ne on tämä suorasuuntausta varten, ne oli epäsuoraan. Näin tykkien väliin voi olla vaikka jaoksen välillä ainakin siinä 100 metriä, mutta toinen jaos, niin siinä on lähes kilometrin vatteella hajoitettu eri vaihtoehtoja. No, eikö ne niillä konekivääreillä ja pikkupommeilla saaneet niin tykkejä, niin mitä vahinkoa? Ei saaneet, kyllä ne pommeet ei saa. Koko myöt otin se patteri, kun sitten sota loppui, niin myöt otin patteri pois tänne Vaalimaalle vielä. Me lähdettiin vasta 15 päivän maaliskuuta sieltä pois, kun sota loppui 3. päivä kello 11. Joo. Silloin oli hiljasta, kun tuli se kello 11, siihen aikaan oli sitä rähinää, mutta sitten toista vuorokautta purettiin se patteri pois. Joo. Ja tuotiin sitten puttia painoi melkein 7 tonnia, ja se piti tuu autolle, niin pienempi vehkeen hevoset toisiaan sitten sekkiäröivät tänne. Joo. Rajan tälle puolelle piti saada. No se talvisodan loppuvaihe, niin sehän no, se oli näkymään teille. No se oli hankalaa. Se oli hankalaa sitten. Joutui vielä partiot olemaan aina yöllä siellä. Oli nyt 2 kertaa hiirti just sinne Ristiniemme, se on semmoinen saari Korisaa, se on konekivällä töönne 8 kilometriä aina. Sitten venäläiset liikkuivat siellä myönnäiset panssarit reellä, ne sellaisilla liikkuivat siellä ja
meillä on vaan tämä kiväri ollut, niin välistä pelottaa oikeastaan se jälkeen, että niin panssari teki näitä kivärin luot, niin ei se niihin vaikuta sitä eikä tätä, mutta ei silloin sattu oltiin sieltä, niin ainakaan meidän partioita, niin oli partion johtaja. Joo. Meillä sattu, eikä siinä sattu muitakaan, että ne ei sillä alueella liikkuneet, niin sitten pura lähellä ja täällä on kokonaan ja toisellaan tilaa. Ja sitten mekin ammuttiin, niin paljon ammuttiin tämä Viipurin maantien ydin viimeisenä päivinä. Siellä on Murkuma jo tässä Viipurissa. Sitten me sai tämä Vilaniemen ja Teikarit vallattua, niin sitten me pääsi maantielle saakka. Niin sitten se välistä huvitti kuunnelti ilon takia, että kaikki hyökkäykset Viipurilla ja länsirannalla torjuttu. No ei sen kautta. On joku tarkat maalit ammuttiin Viipurin maantien toiselle puolelle. Melkein selän taakse. Tähän takapistoa ammuttiin. Tiesi, että ei me omia. Niillä pystyillä tai tykeillä pystyy ampumaan sitten? No niillä pystyy ampumaan, sanotaan tai ainakin siinä yli 200. Ammuttiin just tykin puuttelu tuonne, ammuttiin niin tänne takapistoa. Ei sellaiset propaganda ihan pieltä paikkaa, se ne tullut ajan. Ilman muuta kyllä, tai tilanne näytti paremmalta kuin se todellisuus oli. Joo. Ja, niin? Oliko niin granaatteihin sitten semmoisia sytyttimiä, että ne tehosi siihen? No olleet, noin sirpalle granaatteja, sitä ammuttiin meidän lentokoneita, mutta ne tuli suurina laivoa, ne ammuttiin laivoa, ne hajoivat, päätin yksi kone aamu, eihän nämä puuttuminen, mitä ilmatoimintakin ole, ne on niin hitaita, mutta joo. Ammuttiin suuri laivoa, ja sitten ne granaattiin pulaa. Joo. Ammukset on loppu, sitten loppuaikana ne oli melkein aina loppu sitten ranatit. Alkuaikana oli, mutta vähemmän joutui ampumaan, mutta sitten tuommoisen joukko-osastoon hajoitettiin sen Viipun lähen jäälle ja sinne, ja siellä ne teki selvää. Joo. Jään päällä, kun vahvat jäät oli siellä, niin ne teki sinne. Ja sitten vaikka ne koitti juosta vähän korosti korotusheukka, niin aina siellä tapasikin, niin ne tein yksittäisiä miehiä, mutta oli jo kumppania niin. Sillä tavalla. Niin. Pystyttekö tuo tähystämään sinne Viipurin? Ei, niin siellä sitten tulee johto lähentä. Ei sinne pystytään. Näin kantomatka on suunnilleen silloin niin lähes 20 kilometriä oli se kantomatka. Nyt se on vielä enemmän tuolla länkin näillä puhtilla. Tuohon lähellä 30. No tuota, mainitsitte jo sen sodan loppumisen, niin muistitteko ihan tarkalleen, mitä sitten tapahtui? No, siinä tuli vaan hiljaa, kun menkoon, että ei ole maihin nousu, ei ollut. Eikä sitten täällä Virolahden puolella oli, me oltiin siinä välissä, eikä Ristiniemestä ole, mutta sitten siitä Ristiniemestä sanotaan siinä 5-6 kilometriä se häränpäin, niin ei vaan kannattu, niin siellä me seuraan maissa jo monta päivää, ja sitten Viipurin maantielle, kun se oli jo poikki, semmoinen muutama, oli siellä. Mutta ei siinä, sit oli niinku hiljaisuus 11 aikaa, ei ole lentokoneet eikä mitään, ei saa itsekään ampua eikä mennä. Niitä ranattiin paastousta. Kaksi piti pitää sen takia, että tulee kiire lähtö, niin sitten putki räjäytetään sinne. Se on se varaus aina, mutta ei mennä, kun putket saatiin kaikki pois. Sitten ne sieltä käytiin, sitten tultiin itse, hiihettiin sieltä Vaalimaalle ensimmäisenä päivänä. Ja samana iltana hiihettiin vielä tuonne Pihlajaan, Virolla. Ja sitten seuraavan päivän hiihettiin Haminaan sieltä. Yläpihlajasta ja sitten oltiin ensimmäinen oltu yhtä erukon päärakennuksessa ja tuntui ihanalta, kun saatiin sen kasarmin lattia, me nukuttiin, mutta kun me oltiin telttomajoituksessa, koko sota-aika oltiin se Säkkijärveltä, niin tuota Satamaniemi, niin oli lämmin. Joo. Ja sitten saatiin syvä lauta siitä. Tuntuu, että siellä kenttäpakissa tietysti, kun niitä lämmintä vettä, sitä ei tietysti sota-aikana mistään myöskään saa. Se on vaan lumeella piti pyyhkästä ja sitten syy. Ei se ole talvisodassa, on vielä kestänyt 3 kuukautta vaan. Talvisodassahan muonatilanne taisi olla ihan hyvä. Oli, ei siinä kyllä muona riitti. Kyllä se ruoka riitti ja meille kyllä oli siellä keittiö. Kyllä siellä lämmin ruoka saatiin. Välimatkat on lyhyet sieltä keittiö, ei siinä ole sinut mitään. Mitenkäs sitten siinä sodan talvisodan aikana, niin siinä ilmeisesti joukkojen henki pysyi aika hyvänä. Se pysyi hyvänä, niin. Ja just semmoinen, mitä vastakkaisen, se loppu, sitä ei ollut ollenkaan. Se henki oli hyvä. Niin on puhuttu talvisodan henki. Kyllä se on tosi ihankin hyvä. Ei siinä kysytty, että on se suostunut, tai mikä se on ollut. Näkee, kuka mitä tekee sitten. Ja se oli kaikki. Ja varmaan se oli kuitenkin jonkunlainen järkytys niille, jotka olisivat olleet enemmän kuin Neuvostoliittoa kallellaan, niin huomataan. No voi olla niin, mutta kyllä niitä sellaisia, mutta ei siinä kyllä se on tosiaan. Sitten jatkossa ainakaan rako oli se
talvisataa henki jo, huomasin sitten monta kertaa rakoli, mutta talvisaikaa se oli hyvä. Tuntuu, että tämä on yhteinen asia. Niin. Se, tässä kysytään niin, vähän aikaa. Niin, joo. Ja sitten näin yllättää, kun sekin tuota nyt tuli, että ei kukaan oikein usko, että sota niin voi tulla. Kun hyökkäämättömyys sopimukset oli jo muuta tehty sota, että kohta lähdetään pois. No tuota, välirauha tuli sitten. Niin, se tuli sitten. Kotiutettiinko teidät sinne väliin? Kotiutettiin sillä tavalla, että me tuotiin ne tykit, kun tuotiin pois, niin se meidän komppania tai satamen linnakeen, me tultiin tänne Kotkaan, oltiin Kotkassa yksin, ja tänne Kuutsalon tuettiin laittamaan tykkiä, siellä pystyy. Kuutsalossa? Kuutsalossa, niin. Joo. Ja siinä laittiin, ja sitten me oli taas sen yhteen, sitten voi jäi mieleen, että on tämmöinen tapaus, oli joku, että me asuttiin tässä Mullinkylässä, mihin nytkin laivaliikenne on, ja siinä oli sitten kesähuvioita, tai ne on tykki, silloin kuului tykille niin paljon, että oltiin 31 vai 32 mies kuului siihen tykijohtaja. Sitten minulta on ylentynyt kerrantiksi, kun on ylentynyt tuota loppuvaiheessa. Ja tuota, siinä se oli palon huvilla, millä asuttiin. Ja sitten kaikki siviilitalot, mitä Kuutsalot silloin on majoittu sataväkki, se oli miinakomppanialla, myöskin se oli siellä Kuutsalot se suurkylässä. Joo. Me oltiin Mullinkylässä. Kaikki siviilitalot oli, meitäkin on vissiin 1500 miestä suunnilleen oli. Siellä perheet asuu, niin sinne on niin majoitus pakko johonkin näkyy, että ei siellä enää sitten pelto siellä, kun puhujoulussa. Niin tuota, ainoa mitä ei saa miehittää oli Kotkan kaupunginjohtajan asunto, oli Lindgren, niin se oli siinä vastapäätä, niin sitä ei saa ainoa. Niin jäi semmoinen huono mieli kaikille, niin suoskuntalaisille kuin työläisille, että tämä kun Temari kaupungin tai Kotka, niin tosiaan niin kaupunginjohtajan huvilalle. Sitten kerroin, että rovan on siellä, kun mennä lakatut lattiat, niin silloin ne varmasti olisi menneet, kun niin ne mennä joka muistin asunnossa. Ei kukaan mielellään ottaa sotaväkkiä, kun sanoo isot perheet, ottaa kuin sotaväkkiä asunnossa. Näin siinä, että se jäi muistoon siitä kaupunginjohtajasta, että sen huvilaa ei saa sitten majoittaa. Se on niin suuri herra oli. Että sitä yhteishenkeä sitten tarvitaan, niin hänellä sitä sitten ei ollut enää. Joo. Se loppui siihen. Joo. Niin. No teitä jäi kotirajan taakse. No se jäi rajan taakse. Se jäi sinne ja minä kävin näin joulukuussa. Minulla joku komennussäkkärä, että kävin, niin tämä minun vaimoni, hän on Vahvelasta kotoisin. Vahvela on, kun mennään säkkärä, seuraa pitää Vahvela. Tämä on kivikin. Maanviljelijän tyttö, niin tuota. Niin hän sanoi tytökkäs, niin hyödynsi kotiin sitten sotan aikana sinne. Mutta sitten hän tuli tuota sinne satamneen, ei sinne linnakkeelle päästä, hän tuota tai vissiin vähän neuvokkia tuli sitten kylään, Satamniemen kylään, sitten on pari kolme vuoden matkaa, niin oli muutaman viikon siellä, mutta sitten sieltä tuli hänelle lähtö, se helmikuun alussa sitten ei saatu olla kaiken kylän evakuoitiin myöskin, niin siellä ei saanut olla sitten. Sitten hän meni evakkoon ja sitten tuonne Punkalaitumille, sitten on matkaa sinne. Mutta työtte sitten päästy enää kotona käymään? Minä pääsin joulukuussa pääsin käymään, oli komennut, että olisin patterista esikuntaa jotakin asiaa. Ja minä käytin, silloin tehty meidän esiin kotista tehty joukkositon ISP, joukkositon paikka. Siinä on sotilasta ja meidän tavallaan on kaikki paikallaan kolme valtion rautasäkkiä lisää. Ja tavallaan on siinä pojat sanoo sinne sotilaan, että heitä komennut tänne. Siellä on silloin hyvin rauhallista vielä silloin joukkuussa. Minä aina näin siinä muuta, että täällä minulla pitää tekemistä oli, käy vaan pilkaisemassa. Se on aina vaikea, että on kielisi. Mutta sitten kun piti lähteä uuden rajan taakse, niin saitteko te hakea kotoa? Ei, me ei siellä ollut ollenkaan, ei kumppanenkaan, ei me saa sieltä mitään. Ne ja kaikki. Sitten semmoinen tapaus käy, että nämä sotilaat kun asuneet, niin hänen veli, jolla armeijassa myöskin, niin on sitten täällä Vahvealla, missä hän on tavannut tuota, näitä samoja sotilaita, niin hänen, kun meillä on semmoinen uusi radio, se on siinä aikaan harvinaisuus, kun oli Hornokkoon semmoinen aika iso kokoinen, niin tuota, sotilaat on vienneet sen pois mukaan, mutta hänen velivainaa, niin on sanonut, että kyllä tämä on vissiin hänen siskon ja sen miehen vatio. Ja sanoi, kyllä se on. Ja nämä sitten se osoitteen ylös ja se ratio saatiin takaisin. Minäkin kävin tuolla Lahdesta, kun oli evakuoitu tavaroja, viipurit ja muuta, mutta mitä löytyi. Mutta tämä tuli sitten tuli junalla tänne Kotkan asemalle. Ensin tuli vähän väärällä osoitteella, mä asuttiin sitten. Silloin 40 kesällä Kymi-Linnassa tuli, oliko se Veijo Liukkonen, no kun minä käyn asian, minä olen tehnyt minun nimiseudulta ja tuota,
ne sanoi, että täällä on joku Patinan Tenneke, tai katsoi, että se on väärä nimeä, se minulla. Sitten tuli vielä viikko myöhemmin, tuli, oli sitten Veijo Siukkonen. Minä sanoin, mikä tämä sitten oikein on, tuli uusi pakettiportti tuli. Ja sanoin, että täällä tämä paketti, katsomaan, että minun radio oli. Se tuli, ja sitten se on monta vuotta sen jälkeen, kun olin tullut kirkumaan sitä vaivaa, että oli siellä. Se oli ainoa mikä, ei mitään muuta. Että siihen aikaan nuoret paljon sitä vehkeitä ollutkaan, mutta kaikki ne jäi sinne. Joo. Ja talo oli palannut talvisaan aikaan jo. Minä sitten 41, kun mentiin Koivistoon, niin pääsin sieltä käymään kerran, niin Ravansaari justiin, niin talo oli palannut. Nyt minä olen käynyt se vissi 3-4 tai ei se ole siitä, ei sitä synkkä metsä siinä. No, te olette niissä kesämökeissä ja saitteko tänne tykit pystytettyä sinne? No, saatiin, ei saatu kokonaan valmis, kun me kotiuttiin sitten toukokuun viimeinen päivä. Joo. Ja melkein viimeis kotiuttui, me ei voisi kotiuttamaan näitä. Siinä on semmoinen tilanne on silloin, että kenellä oli työpaikka. Mm. Niitä kotiuttiin, ei se ollut maanviljelijä. Niitä kotiuttiin, niillä oli niin työpaikat valmiina. Joo. Onko työpaikka, ei ollut maanviljelijä, niin ylpää se vasta niin viimeiseksi. Niin toukokuun viimeinen päivä, siinä meni niin maaliskuun 30. tuli laukannut, niin sehän huhtikuun ja toukokuun kokonaan. Toukokuun viimeinen päivä sitten niin reservi siinä on. No, mitä se nyt maksetaan niin se ulkotöissä, niin se on vielä 5 markkaa tunti. Se tuntui, kun meillä ei ole sitten mitään, sen, kun kaikki ei sinne ja yksi lapsi oli ja kaikki, ei ole tuota tietysti rahaa. Joo. Tuntui se 5 markkaa tunti niin hirveän pieni, että se just olisi siihen välttämättä tämä elämiseen. Niin minä ajattelin, että näinkö sinne ensikään. Se, me asuttiin sitten Kymin linnassa, Porvoosta, mutta sinne halusi jäädä sitten evakuoita. Sitten nämä linnoitustyöt oli alkanut, niin minä menenkin katsomaan sieltä ja siellä on just näitä korsuja testiä täällä Ylä-Pihilajassa. Suomen samoin päivänä oltiin silloin, kun talvella korsin yötä ja Harjun maanpiluskoulun takana, niin minä menenkin sinne, sopi töihin ja siellä saisin 8-9 markkaa tunti. Oltiin, se oli 3 vuorotyötä ja sitten kun on vapaata, minä polkupyörällä ajelin sieltä Kymilinnaa Eukoluoa sitten. Ja sitten minä kerran katsoin lehdestä, oli minä olin siellä, se 2 kesä-heinäkuun oli, niin kerran katsoin lehdestä, että tänne rankkiin otettaisiin semmoisia tykistökoulutuksen saaneita aliukseita vakinaiseen palvelukseen. Ja minä katsoin, että kun siinä mainittiin, että tämä minun koulutus vissiin täytyy sattua. Tai joo. Menin Haminassa, Haminan läpi menin Vörmään, niin kerran sieltä esikunnassa kysymään apikamminkin, että miten tämä on tuolta, että olisiko mahdollista. Sanoin, että tällaisia hyvin justiin tarvitsisi tämmöinen tykkikoulutuksen saaneet. Joo. No siellä minä tietysti kysyin myöskin, sit että mikä se on se vakanssi. No, prikaatin komento ottaa sitten niinku nuoremman kerran vakanssilla uuden miehen. Niin minä kysyin, mitä siellä sitten maksaisi tuosta palkkaa. Sanoin, että minä muista olisi 1100 vai 1200 markkaa. Sanoin, entäs vanhemman keskivakassa? Minä sanoin, onko se 200 markkaa sitten ennen? Minä otin meidän nuoremman kerrottin vakaisin, tuleeko tosiaan vanhemman sitten voisin tulla. Minä otin ne paperit sinne ja minä otin asiaan selvä, että minä 2 viikkoa sitten tuli tehty hyväksytty vanhemman kerrottin vakaisin. Ja se koulutus on hyvä, että Mäkeläinen oli, mentiin rankkiin, hän oli sitten siellä, me muistiin rankkiin asumaan ja asuntoja. Mäkeläinen on silloin Patteri Väärinen siellä. Minä olin sitten ja sitten hän oli hän oli karjalaisia muuten. Ja siellä ne oli sitten jo voi olla muuta tykki kouluttajaksi, niin se homma oli niin selvää kuin vesi kyllä. Joo. Niin paljon sitä aikanaan saa, että koko sotan, missä sotan ajan oli, niin se oli selvää, että ei siinä ole mitään. Sen verran, että se linnoitustyö, niin eikö teille siitä mitään mieleen? Sehän on ruotsalaisten rahoittamaa homma. No, se on ruotsalaisten rahoittamaa. Sieltä ei puhuttu minkäänlaista betonin rautaa, eikä puutavaraa, eikä sementtiä. Sitä oli tosiaankin paljon se tavaraa. Ei ollut muuta siinä ollenkaan. Sanon, olen kuullut muitakin, jotka on siellä ollut sanottu, että palkat oli hyviä. Ja oli ja ei siinä ole mitään. Ja paljon siellä sinne niin kuin sopii. Joo. Siellä on monta kuin 1000. Se on se Suomen suurin työmaa jäljitetään logiikassa. Että ei siinä mitään, mutta se oli vuorotyötä ja just tehtiin noita vahvaa korsua tehtiin siinä ja betonin rautaakin se oli semmoinen tuuho, että mitään ei puhuttu tämmöistä ja siellä sitten on ruokailut, sieltä parakki majoitus siellä. Joo.
Mutta minä olin sitten se 2 vuotta, kun minä ajattelin kuitenkin, että minä tiedän, jatkuu se talvella ja sitten asuntokohtaan. Nyt sieltä on pitkä matka, niin. Polkupyörillä kulkee ja muuta, sitten niitä rankki. Niin. No siellä sitten oli tykkikoulutusta, ne oli asevelvollisia. Ne oli asevelvollisia. Miten silloin, kun oli sota käyty, niin oliko niitä sodanoppeja jotenkin sovellettu siihen palveluun? No, sikäli minäkin jouduin soveltamaan. Huomasin, että arvettiin, että patterin päätö oli kapteeni Sokajärvi. Joo. Tämä oli, tämä meidän linnan, just se Säkkäry, niin se oli niin siihen aikaan, niin nykyaikaan. Sieltä tulee, että menetellään muut. Ja me jouduin sitten rankiskin tekemään ne tulevat välineet ja uudimaan. Tämä oli niin kuin, täällä talvisella aikakin päästä niin helpot, siellä ei ole paljon tapahtunut. Joo. Ja tykin oli kunnossa, mutta siellä kun se toimintaa paljon on, niin jouduttiin välineitä uusimaan. Ne oli tietysti muisti, mitä meillä siellä oli. Joo. Ja sitten kävi kerran se patterin päällikkö ensin, mikä on siellä Rauhaniemi, kävi ja rankissa sanoi, että tämä näyttää ehkä tulee vähän huonommassa kunnossa, kun meillä on siellä viikolla. Ja minä sanoin, että totta se on, mutta sitten niitä vähän korjattiin. Ja korjattiin, on semmoisia, ne ovat aivan kuin nykyaikaiset vehkeet siellä. Ei nyt nykyaikana voi samalla, mutta siihen aikaan tämä oli vähän niin kuin takalinjassa tämä rankki oli. Niin siellä, se on uusi linna, se on vasta yhdessä valmistunut, niin siellä on sitten ne vehkeet vähän sen ajan henkeen nykyaikaiset. Ja sitten kun jouduttiin paljon ampumaan ja muuta, niin siinä on kokeminen ja ilman muuta. Ei kun kaikki sellaisia. No tuo ehditte olemaan niissä hommissa sitten melkein vuoden. En minä ole, kun me olin niin jouluun saakka, kun minä sitten 41. tammikuussa läksin meristöä koulutaan. Niin, joo. Komennettiin sinne sitten. Eli mikä se oli se kurssi, mitä teidät komennettiin? Se oli minun kantaliikseen kurssi ja samanaikaisesti oli tuli upseerikurssi myöskin. Se on samanlainen ja siellä yhdessä, mutta niillä on vaan lyhempi aika, me kesti niin puoli vuotta. Mutta yksi sen verran pölyä. Joo. Niin se kesti puoli vuotta. Minkä saani kurssi se oli? No se oli semmoinen peruskurssi, mikä ne peruskurssi, se hyvä kurssi oikein oli. Joo. Sitten siellä vielä sattui niin mukaan, että tämä kurssin johtaja oli sama, mikä oli siellä Ravansalle Patterista komentaisi Petäjän ennen, siellä 34-vuotias majuri Petäjän, hän oli siellä sen kurssin johtaja. Joo. Ja kurssi meni hyvin noin minulle, että ei siinä ole mitään. Joo. Siinä on mennyt. Ja kurssin jälkeen sitten? No, niin, kurssi loppui noin suunnilleen kesäkuun. Se loppui vielä niin kuin viikkoa ennen tuota aikaa, kun tuota saksalaiset tuli Suomen linnaan. Me oltiin Suomen linnassa, me olisin meristöäkoululla on se asuttiinkin. Niin sitten me ruvettiin ajattelemaan, että tuli saksalaiset, että sota tästä alkaa tulla. Ne tuli niin salassa, ei ne sano kyllä. Herättiä, mutta yhtä aamu herätti, niin täällä onkin saksalaisia. Miten ne tuli laivoilla? Ne tuli laivoilla Suomen linnaan. Se on niin kuin viestipataljona, no se kärkijoukko, mikä laittaa puhelinyhteyksiä sellaisiin. Niin. Ja semmoinen havainnon tein, niin ne saksalaiset, että kyllä ne on hyviä sotilaita, ainakin näin sotilaallisia, niin kyllä ne on tip-top, kun ne tervehti meitä ja muuta, ja se käytiin yhdessä ruokaa. Me oltiin monta päivää, mentiin tyhjintään meristöäkoulun, mutta mentiin merkkiin, just näihin tieltä pois. Mutta arvattiin, että nyt alkaa varmasti sotaa, kun niitä oli vissiin puolitoista sataa saksalaista siinä. Näkyykö niitä enemmänkin? Oliko siellä satamassa laivoja? Tai... No minä Helsingin puolella, minä muistan, että me oltiin Suomen linnassa, niin. ne oli tuotu niin kuin yön aikaa tähän. Ja vissiin ei vielä Helsinkiin viety, että ei herätä niin huomiota. Suomen asentaa pari kilometriä matkaa siitä. Niin. Mutta se varmaan kuitenkin oli tiedossa, että saksalaisten suhtautuminen on toisenlainen kuin mitä se oli talvisodassa. No se tiedettiin kyllä, ja ne on hyvin kohteleena saksalaiset ja hyvän koulutuksen saaneet. Me oltiin puoli vuotta, oltiin meristöäkoulussa, että sulkeistakin oli ihan tarpeeksi ja kaikki muuta kuin, niin kyllä niin kaikki ne sotilaiden koulut, niin se oli kyllä kunnossa. Joo. Se huomasi, että paikalla reservi, ne ei ole mitään varmaa, ne oli reservi, ei sitten ole. No, mutta kyllä se huomasi, että ne on hyvän koulutuksen, ainakin semmoisen koulutuksen saaneet. Joo. Sota oli silloin jo lähellä. No se oli lähellä, niin. Sitten meitä johonkin muuta päin, sitten se loppui se kurssi, että me tultiin rankkiin ja me joudun taas hyvin johteeksi. Sota alkoi sitten jo 22. Joo. Niin. Muistatteko, oliko ne sodan alkamisessa mitään erikoista? No ei siinä mitään erikoista ollut. Sinne tuli rankki, tuli miehi, se oli 300 miestä tuli rankki. Me joudun nyt enää tykin johtaa, vaan me joudun valvomaan kaikki, siellä oli silloin 5 tai 6 kanetti. Joo. Sitten. Me joudun sitten katsomaan, sen tuli paljon sellaisia, mitkä tykkikoulut yhtään saaneet. Mm-hmm. Ne oli tavallaan niin kuin vanhimpana siellä, kun me
meristaakoulusta tulin ja vissiin Sakajärvi tiesi, että kyllä tämä vissiin tämä tykkihomma tämä tiesi tietää. Ja lähtisikin ja sitten saatiin käsikö meristaakoulua. Siellä on muuta meristaakoulussa ollut tämä aseella juuri, tämä he joutuivat sielläkin kouluttamaan upseerin oppilaita, kun ne on tavallaan, mistä tuli bändikki, oli siinä vaan joutuin kouluttamaan siellä, että kanetikki sielläkin sitten vielä, tämän muille oppilaille. Saitteko te siinä lisää natsoja, kun te kävitte sen edestä koulussa? Ei, ei siitä. Oli te kersantti? Kersantti, joo, ei. Ei, vasta 42. Suusaat koulut, ei niin silloin ainakaan mun aika kyllä muilla kautta. Tätä Sokajärveä, niin hän tuossa teidät? Tuossa, ja oli hyvä esimies tuota oikein, että sitten hän sattui sen suusaan siihen luonnosti. Sitten hän oli niin tykistä komentaja. Me ei ole taas hänen alasena, niin kuin tulee johtokoulutuksen saamme, mutta me taas hänen alasena sielläkin sitten. Joo. Samalla on niin kuin esikunta vääpärinä siellä patterilla, hän haluaa patterista komentajia. Hän haluaa patterista komentajia saada ryhmänkin tykistä komentajia. Joo. Ja maju, sitten haluaa maju edelleen. Silloin kun jatkoon talko, silloin haluaa katsoa ne rankin linnakkeen päälle. Niin. No siinä rankissa olitte kuinka pitkään silloin rankin? Ei, me siellä loppuun sanotaan muutoon viisittää. Tämä vaimo evakuoitiin lapsineen tai yksi lapsi evakuoitiin pois. Niin tosi sitten koko perhe siellä rannassa? No, oli silloin alku. Ei, me evakuoitiin, itse. No itse, ei se kauan osaa tollakaan. Sitten nämä lähteneet pois, niin se ruvettiin keräämään iskukoulutta. Ja sitten kun oli paljon, oli näitä sanotaan kotkalaisia, näitä reserviläisiä, ja sitten niissä oli monta eri mieltä, mutta tämä on nyt jatkosota. Joo. Henki ei olekaan sellainen enää kuin talvisotan aikaa. Ja on sellainen, mitkä oli vastahakoista, ne tulleet, niin se huomasi tykilläkin, ja tykinjohtajat valitti, kun ne huomasi, että ne, kuka sanoo aina, että turhaa tämä tykkikoulutus tässä nyt tekee. Ja semmoinen, mitkä yhtään tykillä on niin jälkeläistä paljon, niin pakko sitä koulutusta antaa, ei siinä mitään. Ja sitten on jotain, jotain ammuntoja ja muuten jo. Niin mieltä kysyä, kun voitte kysymään vapaaehtoisia, että niin pääsikin poistaa. Mm. Ja sitten kun kysyttiin silloin ennen, niin tuntui, että kaikon vapaaehtoisia pääsi rankista pois. Nyt kun ruvettiin kysymään oikein mies miehiltä, niin ei niitä vapaaehtoisia, että joutuikin tuonne, jos joutuu etulinjaan. Mm. Ei niitä löytyisikään. Me saatiin sillä tavalla, että tämä Esa Sesti, missä me mainitsin, niin tämähän on luuttanut ja hallitseman jalkaväkiosaston niin kuin komentaja, ei komentaja, mutta sanoi päällikkönä täällä rankissa, niin hän rupesi keräämään, mie ilmoittautunut ja sitten me ei saatu kuin jotain 35 miestä vapaita. Muun muassa sitten oli tykinjohtaja, oli yksi tämä nykyisen residentin setä, Eeva Aatoksen. Hyvä sotilas oikein. Hyvä sotilas oikein oli. Ja sitten oli, hän tykinjohtaja, sitten oli yksi korporaalien mieleen tuolta. Vapaaehtoisia on 35, mitkä halusivat, mutta 2500 on semmoisia, kuka sanoi, että olisi niin kuin talvi, kyllähän sitten lähtisi hiikata, se joutui marssimaan, he huomattiin vapaaehtoisia, niin 5 jouduttiin sitten määräänä, että saatiin joukkueen täyttöön, 41 ensin joukkueen tuli, ja sitten tuli niin joukkueen varajan, Esa Seisten, niin se joukkueen johtajaksi, ja tämä oli hyvä, talvisolla aika on siellä kannassa ollut jossain, hyvä rekonnuttamassa ollut, ja hyvä mies oli, ja sitten lähti, ne luultiin, että me saa jokin koulutukseen, että ne kymmintään jokin. Samana iltana vietiin Viroa lähelle ja seuraavana päivänä yli rajan Martin Saarelle. Ja Martin Saar on just vallattu. Me ei sitä kertoo vallattu. Joku toinen komppani valmiin, siirtyi pois, me jäätin sinne. Sitten siellä oli yksi komppania ja siinä oli sitten ryssä tai vihollinen on saametrin päässä. Pukki on linnake ja sitten siinä on väliin semmoinen pitkäinen saari, 100 silmää. Joo. Ja me oltiin sitten tässä, tämä Marttisaari oli rajan, se on nytkin rajan toisella. Joo. Me oltiin sitten siellä, nyt sinne etelän rannalla oltiin ja mietittiin se. Mutta sitten Esa se sitten joutui olemaan viikon verran ja sitten se joutui sieltä pois. Minä en vieläkään tiedä, että hän muihin tehtäviin kyllä, ehkä tärkeimpiin tehtäviin. Joo. Ja minä soitin Patanan komentaille, että kuka se on joukkoon jättää, kun se on vähän harvinaisesti kersantti. Sanoi, että olette, että kyllä hän pitää huolen siitä, sen laittanut huomioon tulee, mutta sitten tulikin yksi toinen, kersantti, joukkojen varaajalta. Ja se, me olikin sitten joukkojenjohtaja koko jouluun saakka, ei se ketään upseeri sitten tullut. Kuka tämä toinen kersantti oli? Se oli Mikkonen. Se oli talvisodan aikana täällä
Kollalla. Oikein hyvä, semmoinen sissi oikein. Ja. Oikein hyvä mies. Okay. Se oli Mikko. Oitteko te, mä en muista, kysyin jo puhelimessa, mutta siinähän kävi semmoinen ikävä tapaus, että oli miehiä uimassa ja sitten granaatteja tuli. Se just siinä Martin saaren huippuilla jossa. Niin, niin sitä tapaa muista, mutta sitten sattui kyllä yhdessä paikkaa, sattui, niin tätä tapahtui, niin muista. Me oli tämä tykkikomppania, ja ne oli taas eri porukkaa, kun meillä oli kiväärin joukko oli vaan siinä. Ja, ja sitten siinä me jouduttiin, kun me oltiin ihan 3 viikkoa, niin sitten oli niitä 2 viikkoa, 3 viikkoa kaikki oli. Sitten päästiin lepäämään Virolahden kirkolle, niin se on monta päivää, sitten jouduttiin taas johonkin toiseen saareen tämän joukkueen kanssa. Ja... Mutta tässä vaiheessa te ette olleet ihan varsinaisesti niin kuin taistelua? Ei, no siinä pientä... vaan kiväritulta oli siihen, sammeteli vähän siinä. Joo, ja venäläiset sitten... ilmeisesti, että kukki, josta ampui jonkun. Ne ampui piiska tykelle. Siinä me oltiin haavattu sitten siinä tykkimiehistä, kun minun tietysti piti pistää sormen siihen, kun tykin johtajan, että siinä kenttätykki oli, mutta kyllä meikäläinen senkin tutsi. Niin meni johtamaan tulta siihen, niin sitten ampui pukki, josta ne, siinä haavattu 2, niin minun vieri, kun räjähti rampi puussa. Ne on tullut lähempää puuta. Me olisimme kaikki lähempää, semmoinen ohisarana, ei tule käydä mitään siitä. Eikö sinä jossain virolainen, sinä Hurskua vastapäätä, niin ne. Joku ammusvarasto räjähtää silloin? Sitäkään en muista. Sitten meitä ampui aina siihen just Martin Saareen pukkiossa. Eikö kai partiosta? Partio on tullut Venäjälle, niin ne ampui partiosta. Joo. Mutta pukkiossa ampui piiskatykellisyys. No sitten teidät vedettiin lepoon ja... Niin oltiin se, noin oltu kuin 2 viikkoa sen, ja sitten jouduttiin toiseen saareen, sitten siinä sattui, me ollut tuossa yksi kottalainen. Se ei ollut vapaaehto, meillä kottalaisen sataman työmiehen yksi kyyläreen, se oli mennä kuvittava tapa. Sitten meillä oli siinä, sitten oli sattu jossain saareen, me kuultiin, että pitää olla varoverkolla, tehnyt yllätyshyökkäyksi semmoinen tukikohta, niin siinä monta miestä meni yllättäen. Joo. Sitten me ollut pieni saari, niin siinä oli sitten monta vartijamiehistä, mutta yksi mies, niin yhtään on, kun meni yöllä vaihtamaan vartio, se toinen mies, niin tämä kyynäräistä ei ollutkaan siinä. Ja tuo sanomaan meille, että kyynäräinen ei ole vartio paikalla. Me ruvettiin etsimään, tuolla kesken yöllä, niin me ei löydetty tämä kyynäräistä. Ja sitten kun tuolla valoha lähti uudestaan haravoon, niin se oli aika pieni saari. Niin, sitten löydettiin tämä kyynäräinen, yksi potilas löydistä oli ison kiven taakse. Ja tuolla päällettäkin pääsi makkaamaan sinne ja täydessä unessa. Joo, joo. No, minä meinasin tuota, että hitto veikaa, tämä pitää laittaa se sota oikein, että vartion paikalta poistuu. Se sanotaan, että nukkuminen voi tapahtua, kenestä on yksin nämä orja ja hiljasta on, että siinä voi, mutta lähtee vartion paikalta pois, minä ne nukkautun, ja se on sitä enää ymmärrä. No, joutuiko se teidän porukasta pois? No ei, no, minä sitten katson, sitten minä laitoin 2 vartiota. Ja jos toinen rukkuri tuli toinen valvoa, niin se tietysti miehiä taas sitten enemmän, onko 2. Niin. Mä ajattelin, että sitä ei saa enää tapahtua. Siinä on tuo hirveä juttu. Mutta sitten ruvettiin vähän niin kuin seuraamaan. Sitten toista sanoinen tykkimme, että toinen sotila, että kyynärain on silloin niin hyvä unella. Mä olen 20-vuotias varusmies ja nuorena unella tapoi kaikille. Mutta sitten sattui, ei me oltu siinäkään kuin vissiin 2 viikkoa. Sitten rintama lähti eteenpäin, mentiin Säkkijärvelle, sitten mentiin Teikariin, mentiin toisessa aallossa. Tämä pataljonan komentaja, se oli tämä Vuorilan veikko, oli se kapteeni silloin, ja mentiin kuin saman kloppuun Teikariin. Sekin alkoi jo melkein selvä, mutta sitten me jouduttiin selvittämään sitä Teikariin, ja sitten oltiin noin 2 päivää siinä, me oltiin ne. Sitten se ampui Tuppurasta puhumattomasti se Teikari, se 3. Se on vähän kanentikin, vähän lyhyt matka, mutta melkein putti vaikasuoralla, niin ampui sinne, mutta hei, niitä tulta. Ja... Tuota sen verran siitä Teikarista, että sanoitte, että sinä piti selvittää jotain. Oliko siellä jotain jäänyt venäläisiä sitten? No, kaatuneita ja sinne, ne kaatui melkein kaikissa. Ei se puimalla, en usko tukkaa 3 kilometriä, se on niin leviä saada, mitä se Tuppura on. No niin, niin siellä Teikarissa oltiin niin... Niin, Teikarin hauvatti näitä kaatuneita siellä ja oltiin ja sitten tämä komppanen päivä oli Suhonen, oli tämä 3. komppanen, jossa oli johtuakin. Sitten yhden päivänä kutsui ihan vissiin seuraavana päivänä kutsui joukkueen johtaja, että hän sai sellaisen tehtävän, että pitäisi mennä tuon Tuppuraan
varmistamaan, jos on tyhjä, niin varmistaa, että sitten miehittää tukkura itärantaa, kuulin puolen ranta, että Venäjä teki joskus, kun tuli takaisin, niin tukkura on tärkeä paikka Viipurin laivaliikenteelle myöskin, ihan avainasemassa. Ja sanoo, kun hänellä on kartat sellaisia, sanoo vielä, että enää tukkura on aika pieni saa sen tälle, että sanoi, että kukkaan ikänävissä mieluutta, kun he on 15 kuukautta varusmiehen siellä ja vasta 39 syksyllä oli sen kertaa, niin ne on karttaa, ei tarvita strukturaa, lähdetään vielä saaren tunne niin tarkkaan. Niin. Ja sanoi, että lähtisit siellä, niin minä olen ilman muuta mieleen sitä. Ja sit me lähdettiinkin sitten sinne viiden aikoin illalla vielä rautapillellä. Että no mihin me ajetaan, minä olen vielä muuta laita kuin siellä päällä aikoin. Ajattelin tuon moottorimiehen mukana ja sitten oli yksi Venrikki. Se oli tuosta linnutuspataljoonasta, oli niin konekiväärijoukkueen johtaja. Sitten oli yksi konekiväärijoukkueen johtaja, yksi alimmista. Ja sitten oli tämä komppanian pää. Me lähdettiin neljällä. Sitten mentiin sinne päälaituriin, nostiin siellä maihin ja tietysti pidettiin, että saa on tyhjänä, koska sieltä sinä päin ei ammuttu. Sen verran on tietoa, että joku moottori ajat siitä Kuningassaaren ohi. Kuningassaari kuuluu Deikarin, mutta siinä on majakka juuri Kuningassaari. Että sieltä ei ammuttu sitä moottorivene, suomalaista moottorivenettä. Ja, ja sitten sanoi, mihin päin minä olen, kyllä myös siinä Puulineen, meidän päivittää lähteä, jos siellä miehittää ne. Niin minä mentiin noin 200 metriä siitä eteenpäin tietä myötä sinne niin kuin itäänpäin. Niin siinä on yksi varasto. Se meidän aika oli jo 39, ja silloin oli varmaan niin kuin kanetykkiin harjavarasto. Niin siinä on pitkä varasto, kun 7 metriä pitkä putki, niin siinä pitää olla suurempi harjattu. Nyt mentiin katsomaan, että se on ollut venäläisen leikki. Sitten silloin jää niitä vormoja ja muutama limppu sieltä näkyy, että kiire lähtee. Sitten mentiin eteenpäin sitä, niin mä niin iällä kohdentaa saaren tunsi tietysti. Ja sotakonassakin mentiin. Sitten yksi alukseen rakennus, mikä oli ennen sota, siinä ollut silloin pastorin vääpeli. Asui sinne, siellä tuolla niin upseerin asuntona, niin siellä oli sitten yksi liinat pöytillä, lautaset oli ja siinä oli sitten 20 lautasta ja nyt se vähän ruokaakin ja ne oli jäänyt siihen, että siellä esi tuli hyvin kielen lähtöä. Vaikka ei varmasti niin kerro, koska ei suomalaisia, kun siellä ei ollut. Me oltiin ensimmäisiä tiiltä, joita varmataan. Ja siellä ei ollut sitä venäläisiä. No, nyt kerro sen. No niin. Pitkä se loppu tuota ja sitten mentiin sinne. Yksi kesäkasarmi, missä aikana pidettiin oppikuntia pidettiin ja luen neuvolainen talvisodan aikaa. Talvisodan on oikein huono paikka. Minä en ole talvisodan aikaa, en ole siellä. Sitten mentiin sinne Puulin puolen rannalle ja katsottiin vaan pääpiirteitä, mihin pannaan konekiväärin joukko, mihin kyvärin joukko. Ja Puulin miehen oli siinä vastapäätä. Sitä sanottiin ennen semmoinen Purje Salmi, mutta Puulin Salmi se oli velallinen joukko siellä. Siitä pieni laiva oli siellä. Että ei näillä matkustaa laiva, pienemmin laiva. Sitten tultiin pois, koska näillä komppanian päällikkoilla oli liian kiire, että mennään teikariin takaisin ja ruvetaan sitten hommaamaan kuljetukset, saadaan joukkueet sitten ne tukkurat, varmistetaan se Puulin puoleen rannalle. Ja tultiin takaisin laiturille ja sitten minä sanoin siinä mennessä kerrota, että minä voisin jäädä tänne. Ja minulla oli se patteri ja koko se saarikko, niin sanoin, että se yksinäinen voi jäädä, mutta miten sitä, jääkö sitä alikin? Alikin sanoi, kyllä hän jäisi oikein mieleen. Sitten sovittiin, että me jäädään sinne ja varttumaan niitä, mutta arvettiin, että menisin muutama tunti, kun saa satakunta miestä tänne konekyvärin joukkojen varuhteineen ja muuten jotain kyvärin joukkojen. Me jäädään sinne kahdelle, kun oltiin varma, että saari on ihan tyhjä. No, ne läksi pois ja sitten kun ne läksi se moottori, niin on sen keikan ripeä, nyt lähdetään katsomaan tämä saarta vähän tarkemmin. Ja minulla kohta oli hyvin tuttu, niin se tuli 50 metrin matkaa sotilaskotin, se on vaan talkavaan aikaa. Sitten sen vieressä oli suomalainen kenttä, tykki oli, se oli, siellä oli Osuma ja Solment ja paskaksi kenttä tykki. Sitten siinä oli, se on samanlainen, se on vissiin rankiskustaa käytössä. Se on kuitenkin vanha kasarmi. Tuppura, se on samanlainen vanha kasarmi, josta venäläisiä aikana rakentamaan. Ja tuolta mentiin kentälle, mentiin, sitten se vasemmalla puolella oli Muonan varasto oli entinen ja siinä on sitten venäläiset kantaneet ulos niin kuin kaikki jauhoi, isot röykkiöt, ne on tietysti tarkoittaa 3 lehmää. Ja ne on tietysti tarkoittaa, että ne jauhat vissiin kun mä kaatanin vissiin jotain öljyä tai päälle, ne on tarkoittaa, että tämä tulee, mutta se on jäänyt myöskin tekemään. Lehmät onkin niitä jauhoi siinä, että kun ne kasarmin ovesta sisään ja
Mä en tiedä siis suureen tupalta, missä me alettiin koululle. Ja ne kautta samat sekunnat täältä meidän aikaa, se on ollut 90. Ne tuntuu, että mä olen enemmän vihreä kuin venäläisen vihreä värillä. Sitten tultiin takaisin ja mentiin sinne keittiöön. Me mietin vielä, koska meidän paikat tunsi hito hyvin. Mentiin keittiöön. Siellä oli kaksi höyrypataa meidän aikana ja ne oli höyrypaat siinä. Ja ne kompat olivat hämäällä, missä oli pieni tiikki, kun rankin kanssa oikein pienet ruuot. Pompattu, mikä se on? Siinä oli tämmöinen 20 kiloa rotuvin laatikko. Oli siinä keittopaan vieressä ja siinä on malli ja sitten joku kuukin ikkuna tulee. Se on tarkoitus räjähtää se kasarmin ja toisen tuolta sen hellan, ei se uuden on samanlainen. No ne oli, ne ei ole mitään, nostettiin vaan porkkurilla niistä ja se on selvä. Ja sitten siinä on patteri sauna, mentiin sinne, se on ollut tuota, ei ne ole saunana pitää tuolla kaupun varastoon. Siellä on kaaskoa jälkeen, että meikin yhden kumisauppaan, kun oli pitkä vaivuotu. Viekö tätä ottaa nuorisauppuun. Tässä oli vähän aikaa jatkuvassa ja heti se rappuun. Että mentiin siellä perunan kellana. Siellä on alokas aikana ja myöhäkin, niin siinä aina juostiin mäkeä ylös ja alas. Satsi oli. Katsottiin perunan kellan, siellä oli jahpanto räjätyspanokset sinne. Ne oli räjätty. Sitten mentiin sen kuningassaara sinne kapia siltä. Tämä kuningassaara näkkenään luulee, että se on sama saara kuin Tukkaru. Siinä on kapia salmen välissä. Veneellä pääsee yli. Ja silta on miinotettu myöskin, no, se oli se ansamiinotus, ei ole rääty miinotettu, vaan ei ole meinkään, ei mikään miinamies ole, tai myöhemmin ole, silloin on tehty. Sitten mentiin Majakalle saakka, niin se oli varpio paikkana, siellä tai muutama kokakka oli, ei se mitään näkyy, sitä varpio paikkana tultiin pois. Ja sitten mentiin sinne Upseerin rakennus, mikä oli jonkin aikana soppalapalli sotan aikaa, mutta tämä kasarmi oli melkein niin kuin kokonaan vahva, että se on jäänyt. Joo. Ja sitten mentiin sinne Teikarin niemeen, sanottiin siellä valoheitin asema. Siellä sanottiin pilven piirtäytyy kaksinkertainen puurakennus. Joo. Vanha ja huono kuntoni. Ja Venäjä tuli käynyt siellä yksi palavaikkaa seinällä ja sitten oli matkarava. Sitten tuumattiin tuolta, otetaan tämä matkaravahuori ja yksi levy tuosta, kun mennään sen laitonvahtumaan, että meidän joukkoon soitetaan sen laitolle. Otettiin se matkaravahuori ja sitten tultiin sen kentälle takaisin ja sitten meillä oli jo näkkileipää meillä mukana ja meillä saakuri vielä, kun on lehmät on tuossa, kun osaa lypsyä, niin mä ikänään lypsyn. Sanoin, että ei hänkään, meillä on mistä se on kotossa, jostain Jyväskylän lehmät. No hän koittaa, sanoin, kyllä hän poikana pikkusen yritti. Se sai, mies saa kyllä tivan tykkoakaan, mutta tämä alimekki sai tuota sitten ne olevat pakit täytyy maita. Lehmät oli tyytyväisiä, kun ne on missä sitä vajaa. Sitten olette ne maitot. Mutta pakihakaa ja mentiin laiturille ja pantiin se levy soimaan. Sitten se neula hajosi yksi levy siinä soittiin. Se hajosi ja istuttiin siinä ja ei sieltä Teikarista kuulu ketään. Me istuttiin, kello oli jo sinne 9 aikaa ja sitten me nukuttiin siinä laiturin rinnakkain nukuttiin siinä ja ei sieltä näy tuleva kettään. Ja sitten kello on vissiin 4-5 aamulla. Sitten minä sanoin, että nyt lähdetään käymään patterilla vielä. Nyt lähdetään käymään patterilla. Minä olen kiinnostunut ne tykit. Minä ajattelin, että pari päivää takoin minä yhdellä tykillä ampuutti, minkä me mentiin. Se nelosti, se oli sitä vanhan ajan systeemin neljä tykkiä rinnakkain. Joo. Ne nelostykki oli siellä, se oli pystyssä. Minä katsoin se tykki sitten siinä ja koitin, niin siinä ei ottaa sitä iskokoneistoa paikallaan. Lukko on laukunut, minä saat sitä kiinni, kun se oli niin kuin epäkunnossa. Ja sitten siellä tykin sinne putkeen, meni myöskin malli, meni sinne, siellä näkyy olleen niin ranakin hylty, ne on aika suuri puuttuva hylty, se on jo näin korkea. Niin otettu malli pois ja sinne meni joukko sen sisään ja sitten sinne tykki sen kehyksen päällä ja puulaatikko rotuli. Meidät tulee tämä tykki. Oliko ne muut tykit jo sitten kumossa vai oliko se ollaan? Niitä ei ollut, tämä yksi tykki, niitä on tarvitsema aika. Tämä yksi tykki on kunnus sellainen. Joo. Sitten tuosta nelostyttiin vasemman puoleen. Joo. Sitten katsottiin sinne merelle päin. Hittoviikon, ne on tehneetkin laituri sinne, jos tänne rankin, eikä rankin, mutta tänne Tukkuna eteläpuolelle meidän aikana minkäänlaista laituri ollutkaan. Se on tehtykin sitä varten, että sieltä sai evakuoida, koska se päälaituri on tämän Teikarin puoleen. Niin. Sieltä ei olisi pystyt sieltä, olisi havaittu. No se hirsi laituri, se voi olla jo tehty alkukesästä tai milloin, että ei sitä päivässä 200 laiturin tehty ole tehnyt. Käytiin siellä niin katsomaan sitä, niin
siellä on elintarvikkeet, on tuommoista aseita jo, aseet on evakuoitu, aseita aina evakuoja ensimmäisenä niin. Toinen. Mutta elintarvikkeet ei myöhä niihin pulkuun, sitten tultiin sitä pulkuun myötä, ja sitten otto vissiin 400-500 metriä takaisin patterille, niin, niin huomasin polun varmaan, niin siinä on kaksi näitä tykin iskukoneistoa. Aliksella mitä ne on, ne on kuulleet nämä tykin iskukoneet, jokin ne painaa houkautilaatia tuohon polkupäälle ja tuli tykille, ja se ora oli just, että ne olivat katsot peittäneet ne pois, ettei tykille, vaan ammu. Niin. Minä panin sen paikalle Alikin sanoi, että sieltä tuli tykin tunne. Minä olen täällä tunne kyllä, kun iskun, että he panin lukon kiinni, sitten se toimii lukon, onko se tullut hylky pois, se oli tässä kotiin, sitten se hylky. Joo, joo. Ja tuota, Alikin sitten katsoi sinne vähän konekiväärin johtaja, oli ne, tietysti tämmöinen 7 metriä pitkä putki, se on tietysti konekiväärin verrattuna ja tietysti toisen metrin. Niin. Lanatti oli paljon. Minä ajattelin, pitäisikö tuon toivista lausun, että olkaa antaa tuon toisesta miehestä on täällä. Mm. Lanatti oli jäät siinä, sitten mietsin just tämmöisiä tulejohtovälineitä, mutta niitä on, ne on vielä pois, niitä ei ole mitään. Joo. Se oli, mutta tuota, ei tulejohtovälineitä, ja ne oli kaikki pois. Sitten me tultiin sinne rantaan takaisin, ja myös, onko 7 aikaa, tuli teikaksi, tuli sitten yksi hinaaja, ja silleen oli yksi roomu mukana, siinä oli tykkijaos, kenttätykkijaos, kaksi kenttätykkiä oli, ja sitten siinä tuli tuota, se jaoksen johtaja, samana yönä sommeen motto oli lauennut. Ja ne katsoi jo teikä, että nyt ei tukkura enää venäläiset, ei tullut takaisin, kun silloin se alkoi siirtyminen kannassa hyvin pitkään. Ne joukkoja jo teikä, ne tukkuraa tuotukaa, tuotikin tykkijaos vaan jo sinne. Ja me tulimme teikariin takaisin, vissiin samana päivänä seuraamme ja tietenkin sitten laivakuljettu Vatnori Koivistolle. Se on sinne Maksalahden suuntaan tai Vatnori, taas vissiin Tuppurasta noin 5 kilometriä sinne itäänpäin sitten. Joo. Mentiin sinne. Mutta nyt tässä sotien jälkeen minä kerran, se ei ole tuntenut, mutta tämä kultasoppemestari Iskala Aalonen. Nimen tiedän. Ne ihan viipurilaisia kyllä myöskin, tuota, niin nyt me oltiin toisiltuun tuossa sotavotilainen juhlassa, tuossa Narussa lähellä. Niin ja sitten hän on ollut siinä tykkiä, oli kerran puhettava sotilaita, että hän oli tosiaankin laskeena siinä kenttätykkijaoksessa. Ja se on tuolla ensimmäisiä, kun olivat tuttuja. Minä ajattelin, että ensimmäinen yksi toisi oli. Ja sinä päin niin sieltä ilmoittautui yksi vankki. Ai joo, niin, siellä oli joku. Siellä on kuitenkin ollut, mutta ja me ei luultu, että olisi nyt semmoisen, vaikka monta miestä sopii, niin. Kun me olin näin tuollaisen yhtä tieteen myöten. Niin ja jos on ollut sellainen, että sosvot ampuu meistä, kun laitolla nukuttiin monta tuntia siinä, mutta ei. Joo. Se on vissiin sitten nälissä, se on vissiin olkaajaa tahalla, että olkaa sitä komennuskuntaa, minkä on, mitä se ei tuolta räjäyty. Joo. No kaikki, no. Joo. Se oli ihan vaan räjäyty minut, ettei mitään ollut tuota. Ei siinä mitään. Minusta on oikein mukava reisio. No niin. Nytkin välistä monta kertaa ajetaan siitä ohi, mutta tekisi mieleen. Mä en ole sen, sen jälkeen jo päästy. Joo. Silloin täytyy no tuota, siitä sitten tie vei sinne Koiviston suuntaan. Sitten se vei Koiviston suuntaan, niin joo. Sitten me mentiin siellä. Viholliset oli siellä, mutta se meidän maihin on oltu kalusto, niin se on semmoista, kun se oli siihen aikaan, että ei niillä ole sinne menemään. Joo. Me oltiin majoitettu sitten siihen, tai meidän komppania siinä lähelle Koiviston kasino. Koiviston oli ennen sotia oli kasino. Joo. Niin sitten kauppausko noin vissiin 1,5 kilometriä tänne länteen. Ihan Koivistonsalmen rannalla. Ja sitten siinä tapahtui yksi tapaus tuota, just tämä Kyynäläisen kanssa. Joo. Mitä mainitsin, mikä just muista kyllä joo. Niin. Silloin siellä liikkui näitä pensasryhmiä sisällä kannaksella vielä, mutta oli jäänyt siellä. Joo. Ja tuota, sitten meillä oli semmoinen jyrkkä käsky, että jos liikkuu majoitusalueen ulkopuolella, joo. Niin täytyy tuota olla aina asemataan. Tämä Kyynäräinen yhtenä aamuna on lähtenyt sitten kävelemään omia aikojaan. Tämä on pikkasen yksinkertainen muutenkin. Tietysti ilman asetta. Täällä nyt sinne metsikköön ja sitten kiertyi sinne siihen Koistosalmen rantaan. Kohti meni lähelle rantaa, niin se oli tehty venäläisten sellainen pienen vartiotorni. Muutaman 4-5 metriä korkea puistoja. Niin hän katsoi, siellä istuu yksi ryssä siellä tornissa kiväärin polvin päällä. Ne ei näe Kyynäräinen tuota mitään, hän nousi kikapulta myötä sinne ja otti sen kivärin pois ja toi sen vangin miulle sitten. No minä en mitään hittoa siellä, että menemään kuin paljon, minä olen miulman paljon käsi, kun niin lyhyt matka oli siihen meidän telspalvelu oli vissiin 300-400 metriä. Joo. Ne sanoi, että hän ajatui,
että vaikka pistimellä läpi, kun me aina pistin, venäläisen laina pistin päässä niin valmiina. Toiset vangin, ne on miettänyt, että se näköjään saa pelätä. Vaikka olisi ollut nukkuun olleet vartijan paikalla, että tämä on se vangin minulle. Sitä ihmeteltiin kaiken, ettei sitä tämmöinen normaali paikka ole. Tavallinen ihminen ei kehtaa mennä näkkiä toinen, kun vihollinen tulee, kun on istu ja kiväri käsissä, niin ihan mielellään tietää, kun itselle on minkäänlaista tasetta. No ei sitten sen enempää. Sitten me siitä jouduttiinkin tänne. Olitteko tuo vielä iskukomppania siinä kohtaa? Oli. Sitten me komppania tultiin eri paikalla, kolmas komppania, tai meidän komppania. Sitten me jouduttiin siirtymään siitä tuonne Humalajoelle. Enkä me näin ensimmäisen ja toisen komppanian paikkaa. Meillä on se Luhti Suhona komppania. Humalajoki on vissiin vajaa 10 kilometriä tänne itäänpäin. Se on vielä vastapäätä saaren päälle linnakerta oikein. Sitten me oltiin siellä ja me jouttiin aina vuoroviikoina, aina joukko oli kertoa vuoroviikon, se on Penttilän kylä siinä rannalla, me oltiin siellä Penttilän kylän rannassa, ei sitten taloja muista, vaan me oltiin ihan rantavarmistusta. Joo, no se on halvin toisella, se nyt on salmi siinä, kun aika levyllisi pari kylä, mutta ei levyllä, mutta kuitenkin vihollinen oli sitten koivistun saarissa, ja nämä on hirveän tuuret, ne saarit. Joo. Me oltiin siinä, ja sitten siinä sattui. Nyt oli yhden kerran tultiin pois. Siinä sattui semmoinen tapaus, että kansa taisteli lehdessä. Joo. Yksi kerrotus tuota. Joo. Sattui semmoista. Me lähdettiin tämän Aatoksen. Se oli ryhmänjohtajana sielläkin. Ja lähdettiin käymään Humalajoen sotilaskoti. Siinä on vissiin tilaamisen matka pelkka-alueelta. Me lähdettiin sinne käymään. Ja oltava tuntia. Se on hämääränä illalla. Ja meidänkin olet silloin aseet mukana. Vaikka olet sitä olla. Eli nämä luukot sieltä pensasus siitä onkaan. Niin. Me tultiin sitten pois tämä tietä myötä, niin siinä on ne talvisavanaikuisiin korsuja, nythän on 41, niin talvisavanaikuisiin korsuja siinä tien laajassa suomalaisiin tekee, semmoisia hirsikasoja ja semmoisia maakorsuja, niin sieltä kuuluu semmoista kolinaa kuulia. No tuumit, että saakuri se voi olla joku Venäjä, niin tuumit, kun me ollaan paljon käsin, ei hito pimmies lähetys, joku niin paljon käsin ei ole mitään tehtävä. No tultiin sinne pelttalueelle pois, sitten illalle, sitten seuraavan aamuna, yksi korporaali, se oli ryhmänjohtaja, oli oikein hyvä sotilas oli. Se on lähtenyt aamulla kävelemään sitten peltolta sinne. Se oli vielä vähän niin kuin lintu, hyvä ampuja. Ja sitten oli mielellään lintu, jos on tilaisuus. Niin sen ei se oikein tilaisuus. Se on lähtenyt kävelemään, niin sen piti mennä vartioon sitten pois 9 aikaa. Niin, että sanoi, että huuskaavelikko olisi tänne niin. Sitten on sanonut, että hän näkyy metsää kävelemään. Niin mutta se kivääri on kuitenkin siinä telineessä teltan vieressä. Meillä on se Aatos, nyt lähdetään etsimään sitten tietoja. Ja sitten me lähdettiin koko joukkoon etsimään sen lähemään. No kun mentiin sitten ne korsuille tai takaisin, niin siinä puolivälissä niin tämä huuskaavalle tuleekin. Ja tuossa venäläistä kivääriä vettää ja siitä lammuttu jalasta läpi. Sitten se kertoi meille siinä sanoa, että hän lähti katselemaan niin kuin lintuja. Ja sitten kun hän on risuaitaa. Ja hän yritti sitä, katsoiko venäläri tähtää häntä kiväärille ja ampui täältä läpi. Hän mahalleen siihen sen harvan aijan taakse ja sanoi, sit se otti polvia ja ampui vielä 4 kertaa. Mutta sitten se ei tarkat, kun hän oli mahallaan. Sitten se lähti juoksemaan häntä kohti kiväärin kädessä ja pistin päässä. Ja sitten hänellä on pieni pistooli mukana. Voi olla suosittaa suoskotolle, voi olla suosittaa pistoolle, 6.35 oli toten. Sitten hän hiljaa veti sen pistoolin siihen ja sanoi, että tämä on noin 10 metrin päähän. Sitten hän ampui, no ihan varmaan sattuksi, kun käsi valmisko on haavoittunut. Ja sanoi, se tuotti sen kiväärin siihen, kun painamaan metsää kartun. Hän haki sen kiväärin ja sitten tapasi meidät siihen. No sitten meillä löytyi koko joukko, että se oli jo lunta maassa. Täällä oli jo vissi lokaan lunta, niin eihän mitään, kun meillä on minkäänlaisia koiria ja voi, eihän mitään tavoitteessa. Mutta se kiväärin tuli sitten pois. Sitä joutui sotasairaalaan, tämä joutui, se muistaakseni se 3 viikkoa, se oli terveenä päässä. Joo. Invalidi. Mä en jostain niin hyvin lähellä pelastu. Kuuskaavelle. Sitten se muutti nimensä, joltaa Pehtalahella, niin Huurenmäki, Maltille, tai Salmen kylässä, mutta sekin on nyt kuollut. Niin, se on Huurenmäki, mutta Kuuskaavelle, se asui silloin Kotkassa. Nämä on niitä parhaita partioita, partioita. Tuossa on yksi partio, joka on ollut mukana. Nämä ovat oikein hyviä sotilaita. Joo. Voi sanoa, että ensimmäisen luokan sotilaita.
Ja vapaaehtoisia oli ilman muuta, niin meihin voi luottaa. Joo. Niin tuota, me se sattui semmoinen. Sitten meillä sattui, se nyt ei ollut mikään, sitten kun mentiin pois siitä taas leppäämään viikoksi sinne kylään, Huvan Leon kylään, siinä on pari kilometrin matka tänne poikkotaan rantaan. Niin. Sitten meillä oli siinä komppaniassa kokkina semmoinen yksi harvinaisuus tavallaan, se oli tämän Venäjällä puhui ropakanta Armo Säikkiä vaan. Mm. Sen veli oli meille kokkina, Eeräikkiä. Meidän miehet, että se on Metsolasta kotoisin. Mutta meidän joukkueessa oli kotkalaisia pyhtäjäläisiä ehkä ja Virolahden miehiä oli. Niin tunsan esen. Sitten aina siihen aikaan just tämä sitten puhui ropakantaa se veli, se Armo Säikkiä. Tämä oli muuten Terijon hallituksessa, Armo Säikkiä oli maatalousministeri, Terijon hallituksessa. Ja kun on ropakantaa, mökin kuunneltiin, sitten nämä kiusi näitä on kyjoukkuja meidän komponioon. Tuu se Eero tuutelemaan, kun veli ei puhuta ropakantaa, kun sanoo, että siellä on niin hyvät ruuvat, varmasti että on parempaa ruokaa, mutta siellä tietää. Tämä tietysti harmitti, tämä varmasti semmoinen jyrkkä vasemmistolainen oli, mutta hän oli hiljaa. Niin sanoin minulle, että pitääkää sunne kieltä, käytään Eero tähän ruokaa, ettei se hänen syynyt veli on siellä, eikä niistä ollut. No, sattui sitten siinä yhden päin, voi sanoa, että minä olen kuukausi sitten, niin että hänestä tuntuu, että on tässä keittiö, kenttäkeittiö meillä se, että täällä on joku käynyt illalla syömässä. Minä olen, että sitten tiedä, kun meillä iltaruokaa olisi 4:30 aikaa. Että sillä alkoi olla jo pimeäkin puolella. Että sitten tuota jäästeliä tehtiin sinne perunoita jotain puuroa, että kyllähän jakoi, että hänestä tuntuu, että siellä käy joku venäläinen. Minä sanoin, että ei hitoskaan. Sano, kyllä hänestä tuntuu, että joku venäläinen. Syömässä. No minä pannaan pari vartia. Minä laitan joukkueessa pari vartia, sitten oltiin samana iltana laitoin pari vartia, niin minä annan sitten näin vartin, älkää mänkö nyt sen keittiölle, että jos sieltä joku metsä, koko metsän lajissa oli synkkää metsä, jos joku tulee, niin ei se varmasti ole, että se kenttäkeittiö vielä, se ei varmasti ole, että olkaa nyt 10-20 metriä päässä siinä ja olkaa paikallaan, niin minä en usko, että vaan sinne tulee. Oli varmaan, että ei meidän miehet, täällä oli vissiin jo kuuden aikaa, niin minä kuulin kaksi laukausta, niin ne olivat sotilaan, niin sanoin, että sinne tuli yksi, jos se tuli. Kun pimiä ja kiväri tuli, niin ei saa, se pääsi karkuun. Kun ette etsiä, mutta eihän se pimiästä metsästä löydy. Sen jälkeen ei tullut kyllä. Niin, että semmoinen tapaus sattui siinäkin. Mutta sitten tämä Eero äitiästä vielä, tämä oli sen verran vanha, se oli minustakin vanhempi, hänet kotiutettiin joukkuussa silloin. Silloin kotiutettiin kaikki 11 syntyneitä vanhemmat, ainakin meitä. Jalkaväestökin näkin kaikki. Sitten sattui 46 sattui, oltiin kirkon silloin miedanraivaassa, asuttiin Kirkonmaassa. Ja silloin Kirkonmaa oli kuullut Kymin kuntaan, se ei kuullut kotiin kaupunkiin. Tämä vanha tyttö, mikä tässäkin pystyi, niin piti saada ne kouluun, tai Kotkaan, niin oppi kouluun sitä. Niin silloin on semmoinen systeemi, että jos muuttaa kunnasta toiseen, niin pitää saada asumislupaa. Vaikka olisi asunto, niin tässä asumislupaa kuitenkin tuon huoneenvuokralautakunnan. Me tuli sitten yhden päivän käymään tämän Kotkan huoneenvuokralautakuntaa, kaupungin talo, siellä se sijaitsi. Ne oli vääpäli silloin. Ja menin sinne koputin ouvoon ja menin sisään. Siellä yksi mies tirrottaa vielä sormella koneella, tirrottaa siellä. Ja sitten me esitin itseäsi, että me ollaan sanonut, että tämä tunteekin teille. Tämä on siviilimies. Minä oikein sanoin, että tämä on se Eero-äiti, että hänen puoliaan siellä Koivistolla silloin, aika on melkein 5 vuotta. Niin, hän tuli muuten myös, että on siviilivaatteessa. No sitten mies esitti asiaa, että tässä saa niin huoneen vuokra, niin kuin lupaa muuttaa Kotkaasta tyttö kanssa se oppikoulu. Minä sanoin, miten sen saa sanoa, no, huoneen vuokra lautakunta päättää, että kyllähän sen asian esittää, niin olisit jonkunlainen anomus, niin olet hän esittää kyllä että no miten minä saisin Kirkonmaan sitten tiedon sinne. Hän ilmoittaa sitten kirjeet, se ilmoittaa sinne, kun se asia. Ja näin tiistaina kävin, niin sanoin torstaina sitten huoneen vuokratelman kokous. Seuraava viikolla tuli ilmoittaa, että asumislopa on myönnetty. Vierestä asui seinän takana, kun se vännetti, ja se olisi hyvä tuttavia. Sanoin, että sillä on yhtä vanha poika, hänen tehtävä on ollut myös se hano, niin sitten tuli vastaus. Ei myönnetty. Siinä auttoi, kun me tunsin tämän kommunistin leikillä. Se sen jälkeen hän on kuollut kyllä myös tämmöisen. Mutta sitten tässä kyyneleistä vielä huvittava tapaus, kun sitten me ajattelin aina, että sitten kun me tultiin Koivistolta pois, koska marraskuuta on joulukuun toinen päivä, niin me oltiin sitten saaren päässä, me oltiin miehittyneet ja
venäläistä vetäytyi sieltä pois. Joo. Niin me oltiin vissiin kuukausi siellä. Tämä kyynäräinen jotenkin hävisi minun, kun se oli joukkoon. Se oli. Ja meillä tuli kyllä niitä niinku, uusia ryhmityksiä tuli, että sinne siirrettiin meihin yksilöstä toiseen sillä tavalla. Ja miettii, että mihin hitoisen kyynäräinen joutui. Sitten kun oltiin Suursaari, niin meidän voisi selkänä yhtään kertaa. Ja sinne vissiin parikymmentä vuotta. Niin minä ajattelin, kun minä olin kotkalainen, että mikä se kyynäräisen kohtalainen. Niin minä yhtenä aamuna kävelin tuon ruuvin kavulla, sinne sen tehtaan katu. Kävelin tuossa lenkkiin, tuli silloin tehty niin kuin vielä nytkin. Niin siinä tuli yksi mies vastaan, siitä laitaa jo vissiin 30 vuotta, siitä sotasta pitkä aika. Niin silloin minä huonot vaatteet päälle ja se meni minusta ohi, minä katsoin täällä vähän niin jotain tuttua tässä. Minä olin se pysähty myöskin. Minä sanoin, että oltaisiko se sotamies kyynäräinen? No kyllähän on. No minä sanoin, että missä tuolta sotan jälkeen on? Täällähän oli kotkas koko ajan. No minä sanoin, että tähän miekin, minä olen näitä valmiutuun aikaa. Ja minä ihmeet lujalla tavalla. Sanoin, on hän joskus nähnyt, mutta hän ei ole vitsi tullut jokkelle. Minä sanoin, että mitä varten? No muuta vaan. No minä viivattiin sen silloin lukut vartion paikassa. Mutta toihan teillä vankin. Minä sanoin, kyllä se on totta. Se on totta. Ja siitä tuteltiin. Minä sanoin, kyllä nämä asiat on selvitty. Kyllä jos silloin teet niissä mitään. Ja se on myöskin puolet. Se on satama töissä täällä. Niin sitten minä kysyin, miten se on käy sitten, kun oltiin poimistolla, että se suusarja, eihän ikäänä suusarjassa ole käynyt. Minä minne siellä oikein joutui. Sanoin, hän käy semmoinen tapa, sillä on ihan saarenpäin, että hän läksi omanvaltaisen lomalle Kotkaan. Hän on 7 vuorokautta. Ja silloin sellainen systeemi, ja hän tuli jollain autolla Viipuriin ja junalla Viipurista tänne Kotkaan, jolla täällä. Sitten tuli takaisin. Eikä kun sitten käy kiinni, mutta sitten hän tuli sinne yksikköön niin ilman muuta. Se on sotilas Karhu. Silloin oli nimittäin, että jos vuorokauden on pois, niin sitten tuli sitä sotilas Karhu. Hän on sotilas Karhu. Mutta sitten kuitenkin niin hän oli sotaoikeuteen, hän joutui, hän kertoi mun silloin kolme. Minä sanoin, minkä sitten, hänen tuotettiin 8 kuukautta vankoon, tuotettiin sitä sotilas Karhu. Mutta sitten on vaihtoehto siellä Suomessa, että jos haluatte mennä majuri Pärmin pataljoonaan, se on se rangaistuspataljoon Itä-Karjalassa. Tai sitten istunut. Sanoin, no eihän vankila hämmäntin päälle, kun pataljoonalla haluaisi. Siellä on kaikki rikolliset, kun siellä vankila tuolla, joka haluaisi nähdä. Hän olisi 2 vuotta vielä siellä ja ei sielläkään saa. Tämä oli sitten hänen sotilaskuraansa. Minä sanoin, että meidän sotamies Veikiksi sanoi. Puolet sekin. Joo. Siellä Koivistolla, niin näettekö te, kun venäläiset evakuoivat Koivistolla? No ei nähty, kun ne evakuoivat sieltä just Koivistonsaaren toisella puolella. Niin. Me oltiin tällä puolella. Ja Koivistonsaaren on sanotaan toisen 15 kilometriä pitkä. Ja saaret on suuri. Ja se länsirannalta tai etelärannalta voi evakuoida. Me oltiin tehneet sinne laitureita. Me oli siellä yhdessä motilla partiopäällikkönä. Siellä oltiin Koivistolla ja sielläkin sattui semmoisia huvittavia tapauksia. Kun sinne ja yksi motti, kun missä olin vartiopäällikkönä, niin niin oli jäätöön maihin nousu alusia sinne. Ja siinäkin niin sitten oli aseita ei ollut siinäkään. Aseita tietysti jäädään ensimmäisenä pois. Elintarvikin oli valtavan paljon kaikki elintarvikin. Vehnäjauhoa ja poslamaassa, tosi ruokaöljy poslamaassa. Ja mökin sitten oltiin se joukkue kanssa siinä kenttäkeittiöllä. Se oli siellä jossain Eistilänkylä, niin ei me tarvittukaan näitä. Pari kolme paistoi lettua koko päivän siellä ja sitten siellä on teetä ollut hirveän, venäläiset juo aina teetä, niin kahvia ja teetä on jäänyt hirveän paljon, niin sitten siellä kävi näitä, pito kaikki vaatepakkoja lakana kangasta ja semmoinen, että se on hirveän suussa varaa, siellä on tuhansia miehiä, kun siellä on tietysti ollut. Niin sitten kävi rytmintä esikunnasta, kävi myöskin noita lääkäreitä, syyden sairaalan tarvitsee, sieltä hävisi sitä tavaraa aika paljon, vaikka meidän piti vartioon, ei sitä, ei mitään aitaa siellä ei ollut. Sitten kerran tuli prikaatin komentaan, heiro, ja se kävi silloin jo ensimmäisen aamuna siellä, kävi, kun se on valottu se saari. Tietysti nämä komentaat kävi silloin siellä, silloin sattui vielä tämän aapukseen, niin tälle sellainen, että se haistoi jatolta sen motin. Niin minä olin siellä motin silloin mukana vielä, se oli alkuvaihe, niin hän on tullut sinne ja näki, kun tavaraa hirveän paljon. Se pani yhden hevosen valjaisen ja pani tavaraa paljon, pani vehnäjauhoa ja lakanapakkoa ja joku, kun se on räätäli verstaa ja suutari verstaa ja kaikki sellainen, kun niin se kuorman täytyy tavaraa, niin hän kun myös lähtee, niin prikaatin komentaja tuli sinne. Sanoin, minne sitä alikasta olet menossa? Sanoin, herra Evesti,
hän on vartioimme, niin täällä on täysi kuorma, niin hän ottaisi vaan katsomaan. Joo, vartioon käystää kuormaa vaan hyvin, hän lähtee tukkimaan sitä mottia. Ja näin tukkimaan mottia, niin hän löi hevosselkää toisen. Ja mietin, se toi, kun piti tänne Kotkaan tai Kirkonmaan, niin minullekin se on vissiin 10-20 kiloa sitten järjestin niitä vehnäjauhoja. Hän itse asui Hallossa silloin. Niin se toi suuren kuorma sieltä tavalle, mutta sieltä rytmintä esikunnat ja lääkärit nähtiin kaikkiin vaatetavaraan, hirveän suuri. Sitten brigadi, kun meidän tekee toisen kerran, sieltä on paljon hävittävän moni. Mites vartiopäivittää näin, kun hän on täällä käy rytmintä esikunnan herroja vielä tavallaan. Sano, hän antaa nyt teille sitten T-pakettiin 25 ramman oikein pieni. Sano, hän jakoi kaikille koko joukkueelle, jakoi sitten sillä 2 pisampaa teetä. No kai Kotkaan heti kunnia ja vettyneet, tämä kolekkoin vanhalta. Kaikilla ainakin kilo oli teetä. Mietin, toi 1 kilon vissiin Turkuun saakka, kun toinen on silloin Turussa, niin pääsi yhden lomaan. Niin pääsit jako, että muistakaa tavarat säilytty. Sama kahvin kielma. Joo, no mietin, pannaan kielma kahvin, mutta ne saatiin koivistot. Ja sitten sieltä tultiin, siinä sattui. Kuinka itse te olette jo saanut? Ei olla vastaan. No otetaan jatkoa, otetaan alkuvaa, tämä on. Ja sitten me tultiin sieltä Eestilästä pois niin laivalla tänne Kirkonmaan ja toisen samana aamun tuo Porkkala meni pohjaan sitten siellä Ravitsan saada hyvin tunnen sen paikan. Noin kilometriä verran lähti toista paikkaa kuin myöhemmin. Joo. Vasta illalla kuultiin Kirkonmaan, että Porkkala meni pohjaan. Mikä se teidän laiva? Tämä oli J.L. Ruunen perijuttu. Ruunen perijuttu. Ihan matkustaja laivalla. Meillä ei siinä käynyt mitään. Oliko se Porkkala samanlainen laiva? Ei. Se oli et muista sellaistakaan laivaa kuin Pukki, joka oli se Pukki olisi päällikkönä. Ne oli 26 metriä pitkä vai mitä, mutta se oli jo niin kuin sotalaiva. Vähän sotalainen Porkkala. Nyt täällä on tämä Vahakari, tämä on taas vähän suurempi. Joo. Nämä on sota-aikana oikein kuljetti suursaareita, ihmisiä, tavaraa ja muuta. Joo, eli se oli jonkunlainen apua. No se on apua, niin on kuljetusalus. Tykki oli siinä ja ilmatorjuntaa varten sen tykkyyn. Otti ne noin 100-200 matkustajaa. Eihän sitä Porkkalaa sieltä, se on siellä tänä päivänä? Ei, se nostettiin pois. Suomalaiset 41 valta, niin sitten otettiin pois. Joo, nosti pois. Mutta mainitsin Orakolta, konekeurakomppanian päällikkö, ja hän pelasi sen. Kyllä. Mitäs hän olisi soitineille? Aha. Hän kertoi niitä puhelimessa. Ja, vai ne, joo. Ne. Ja se tuli tutuksi se Porkkalan vapaus. No niin, no joo. No minulle ei ole tarpeen aika osaa, mutta joo. Nyt tiesin vaan. Joo. Ne. No sieltä tultiin pois, sitten me oltiin täällä tosiaan täällä Kirkonmaassa. Oltiin yli 2 kuukautta ja valmistettiin Suursaarta varten, kun Venäjällä tuli joulun aikaa silloin vuodenvaihtiin miehittäneet, että se kuulut. Siinä se on tullut semmoinen juttu, kun pantiin pien vartio, niin Venäjällä tuli takaisin ja miehitti sen uudestaan. Se avattu semmoinen munaus. Oliko ne teidän porukka, jotka oli siellä vartijoilla? No ei ollut, ei ollut ne. Ne oli näistä paikallisista, ei ollut mielikäyttöön. Niin, ei ollut. Ja sitten silloin taisi vielä kuulin jälkeen, että silloin oli siviilimiehet, muun muassa Suursaaren kunnan valtuusto, osa ne myöskin sinne. No, jossain siellä kiinni, ne jäi myöskin vangitsen sinne sille tilalle, niin jäi. Joo. Niin. Joku pelastui näitä, mitkä pohjoispäässä oli. Joo. Sitten me oltiin vissiin tammi-helmikuussa, oltiin Kirkonmaassa, vissiin helmikuussa lopulta, taikka helmikuussa, sitten me siirrettiin Haaposaareen. Me oltiin Vanhankylän maassa, tämä meidän komppania. Sitten on Haaposaareessa, Kilpisaarissa, tämä pataljoona oli. Joo. Oli ja sitten oli pajari, tuli sitten siellä harjoiteltiin näitä maihin nousui Kirkonmaasta, että siellä tulee maihin nousua, siellä tulee jäätä myötä, että harjoitetaan. Jaettiinko teille mitään erikoista varoitusta siihen? No ei, minä olin komppanian vääpeli, niin siellä olin niin meidän komppani on semmoinen, se oli niin raskas komppani, siellä on 2 PST-joukkoa. 2 PST-tykkiä, 2 konekiväärijoukkoja, että on huoltojoukkoja, on 5 joukkoja. Joo. Ja sitten nämä hevosvetot, melkein on 28 hevosta, 6 komppania. Oli vaan mulla tarvitse hevosia, kun sinne mennään. Joo. Jäät kyllä kestiin siinä. No,
Ja Pajarin porukasta, niin sitähän paljon puhutaan. No, on. Täällä oli kova kulina. Niin kun meitä kohtaan, että minä joutin niinkään, kun minä olin kirkonmaassa, no. Niin Pajarin. Minä tapasin kerran ennen valtausta, enkä vielä huolit vaihtaa hänen kanssa mitään sanakaan, mutta saatti semmoinen tapaus, jos vanhankilamassa. Se piti meille noin, sanotaan, kahta päivää ennen Suursaaren valtausta. Valtaus oli 27-28 päivä maaliskuuta. 42. Se piti meille katselmuksia tässä Haapasaaren ja Vanhankylän, niin Vanhankylämaan lahen suulla. Joo. Ei mitään ohimarssia ollut katselmassa. Meitä oli vissiin koko pataljoona, niin 1000 miestä oli sen niin neljössä oltiin. Ja tässä oltiin katselmuksia, sitä on laitettu tuota siihen eteenpäin, siihen keskelle, niin puhuja pönttöön. Hän halusi tietysti joukolle puhua. Ja tuota, aloitset katsomaan, alkoi toisesta reunasta ja sitten meidän komppania viimeisenä siinä katsomuksessa, tämä kolmas komppania, sitten me oli komppania viimeisenä ja miehen niin vasemmalla, aivan viimeisenä, niin tämä katsomus loppui. Ne kiesi sen ympäri siinä ja tulivat siinä minun viereen. Sitten Pajari sanoi tuota brigadin komentaja, se oli Evesti Enkainen, on tämä brigadin komentaja, niin sanoi, Evesti on kova ensin paikalla. Tämä sanoi, herra kenraali, tuota, että kyllä ne pitäisi olla. Oletko sitä varma? No kyllä, että hän on käskyn viestikomentaalle. Sanoin, että viestikomentaalle. No sitten viestikomentaali siinä, onko se joku majuri, mä oon katten. No viestikomentaali on. No hän on käynyt käskyn viestiuksen. Käsky on jo mennyt läpi. Ja ne komeeni se ei ollut. Niin Pajari haukkui tämän Evesti sinne mun vieressä. Tämä on huono kuulonen, tämä Pajari. Ja tuota, ja se iältä on 45 vuotta vanha vasta siihen aikaan. Ja minä olen vielä kalottin ja ajattelin, että haukkuisi minua, mutta ei minulla ollut mitään asiaa, niin haukkuisi sen enkänsä siinä minun vieressä. Niin siitä ei kädet edes tehdä, kun kyllä heitä kenellä on kyllä. No, sitten se lähti puhumaan ja jäällä tuulee talvella ja minun tuulee kesälläkin. Se on puhumaan, se on, se on niin kaukana se puhuja, että tuulee tuo sokoksen seinä tuossa se pönttö. Minä puhumaan, ei me kuultu mitään. Jäällä pitkä matka oli ja sitten sanotaan vaikka kovasti, kun sen piti olla kova ääni. Toista tuhatta mistäkin oli sen jäällä, niin me kuultu mitään. Haukku, kun se kuultu menkoukkoon, niin kyllä sen kuultu kaikki. Sehän oli vissiin semmoinen suuri suorapuheinen mies. On suorapuheinen mies. Se on hyvä sotilas. Joo. No, se on niitä aivoviikka kaksinkertaisen mannereen, mistä ritarillakin oli kyllä sen hyvä ryhtinen. Se ei ollut tosiaan 45 vuotta vanha sotilas vasta. Niin. Tämä hänen kuulonsahan on vähän tämmöinen. Niin kuulon, siinä kun paljon puhuttiin silloin. Tuo huono kuulo, niin kuin minä olen nyt, minun vaimokin on huono. Minä olen niin tarvitsen, silloin tyki tarvitsen vaikka niin no. Vähän ilmallinen kuulo. Siellä ei kuulosuojaimia käytä? Ei tunnettu siihen. Ainoa mikä oli, muista jo tarvitsen aikaan, että silloin kun laapa lähti, niin suu auki. Sitten kun ammuttiin pimeällä yöllä, niin sitten myöskin silmät kiinni siihen, kun se putki väläytyi, niin kirkas. Sitten niin kuin suuntaan, jotka niin nähneet mitään suuntiin, kun se on. Se on ainoa lääkkeet, eli tunnettu. Ei tunnettu siitä näin. Joo. Nyt tämmöistä. No mitenkäs sitten se Suursaaren valtaus itsessään? No se meni, se kesti noin vuorokauden verran suunnilleen, sitten se alkoi olla selvää. Mitään. Tuolitte missä päin siitä? Länsipuolella. Joo. Länsipuolella. Sitten siinä länsipuolella en ollut montaa päivää. Sitten siinä vielä, minä jouduin sinne Pohjois-Korkealle, yksi pännikki Virkki, tai minun vaimo kyllä tunsi sen, niin tuota. Se joutui jonnekin tänne maihin, joutui se Rankkila kirkonmaa vissiin, joutui, me joutuisin Pohjois-Korkealle ja 7. torjuntakomppani. Siellä oli taas tämä kapteeni Huukkonen, hyvä sotilas oli oikein ja 26-vuotiaana oli jo kapteeni. Joo. Niin, se on nuoret, minusta oli 4 vuotta nuoret. Hyvä sotilas oli ja tämä rytmintikomentaja oli tämä. No, meidän ryhmäntekomentoja nimeltiin, niin kenraalit tuli sitten. Ja Karvinen. No, ei Karvinalta, eihän Karvinalta tänä, miten en muista meidän komentajan nimeäkään enää unohtuu. Mistä sinä katsoin täällä? Ei se ole niin uusi. No ei se. Niin, no tuota, se on Evesti Luumetti. Ei kuitenkin ole talvisuvaikaan, ei Ravansaare, mutta tuota, Saarenpää linnakkeen päällikkönä yhtään osasto. Sotisaari ja Sokajärvi? Ei ollut Sotisaari. Sotisaari on Pajarin joukkueen esikuntapäällikkö. Niin. Ja Sokajärvi on taas sitten tykistökomentaja suuntaan, hyvinkin esikuntapäällikkö. Joo. No, Karvinen taas, Karvinen ei siellä ollutkaan. Joo. Karvinen on. No ei se tärkeä tehdä. Joo. Mutta se on, kyllä se näkyy monesta. Näin.
kyllä se näkyy, että olen miettinyt. Joo, silloin yhdestä luvut. Sitten tämä osasto, se kulki osasto miettisen nimen sillä työkkäyspaikan aikana kulki. Sitten siellä Lohkon päällikkö taas Pohjois-Korkean niin niin Lohkon väätö, eli samalla Seitsemän torkokomppanin väätö. Niin se oli tämä kapteeni Laakso. Se on jo kuollut ja myöhemmin, niin sitten tuli evestynyt. Sitten tämä Laaksonen joutui, se sai ehkä turhaakin mainetta, se joutui sitten Tytärsaaren valtaukseen, niin kunhan tuli lapsen, mutta hänellä oli sitten mukana kaksi pajarin komppaniaa. Ja ne olivat hyviä, ne toisen komppanin muista yksi Oksanen, ne olivat sen länsipuolella, missä minä olin silloin, ne olivat Tytärsaaren ja Aatoksen Eila. Tämä joutui Tytärsaareen myöskin, minä en sinne joutunut, tämä sitten kertoi pikkasen siitä. Ja tämä se, mikä on minulle joukkueen varajohtaja, niin tämä on komentoryhmän johtaja, siis se tytärsä on se Mikkonen. Joo. Tämä Mikkonen kertoi sitten minun jälkeenpäin, se tuli elävänä pois ja sai vallattua sen, josta sitä Laaksosta ei saanut oikein hyvää kuvaa ensikään, mutta se kun onnistui hyvin se reitu, niin tuolla pääsi sen pajarin kahden komponeen ansioon. Sanoi, että Laakson olisi siellä hiljaa ja kuuntelin, mitä nämä luultavasti esitti, tehdään niin, mutta joo. Täällä muualla niin Laakso on semmoinen Akki Jukseri, mutta Suusaaruskin hänestä ei tykännyt kyllä kukaan. Hän otti Rommeli, hänen leikkiin nyt aika. Niin hän oli sitten semmoinen vähän korskea ottaja. No, on semmoinen korskea, että alaset ei ole mitään, vaikka oli joku toinen kapteeni, kun se on vaan reservissä, niin se on tyhjää ilmaa. Joo, sellainen. Ja sitten minkä hän sanoi, se oli just meidän. Että se ei sitten tykättynyt puhtaa. Ja sai hyvän nimen sen Tytärsaaressa, just niin pajarikomppanian ansiosta. Siinä oli kaksi luumattia komppanian päivää, ja ne oli sellaisia ammattisotilaita oikein. Siellä jalkaväkikomppaniassa, niin ne hoiti sen homman. Tämä Aatoksen kertoi, että hänen sieltä mennä sattui ja huulutti ja Tytärsaaressa. Hän sitten läksi venäläisiin kaatunut, että oli siellä jäälle, ja niillä oli tarkoitus, että hän läksi yhteen iltaan, siinä ei montaa vuorokautta ole, hän läksi nyt kaatuneet on siellä pitkin jäätä, niin hän läksi ajattelin, että se on jotain evakuoita. Hän meni yhden luo, yksi parista niitä rannat, niin hän rupesi kokeilemaan, sanoi, että tarttutti hänet kurkustakin, se on ollut puolista. Tuli vaan haavoittunut, sanoi, hän ei ollut puhuttu mukaan, sitten hän tarttuisi. Niin sanoi, että siellä on sellaisen lievästä haavoittunut, ja ne vattu pimiä kanssa, mutta siellä tuli pitkä juoksumatka, tai Lavansaareikin sieltä. Siellä on sitten vielä vissiin 4-5 kilometriä, on sitten perille päin. Jäät on vahvoa siihen. Niin. Eikö silloin Suursaaren valtauksen aikana ollut aika ruma se ilma? Ei ollut silloin yöllä. Ei ollut pimiää silloin ilman muuta, mutta ei ollut. Ja jäät oli hirveän vahvoja. Ainakaan myös länsikunnan, ei ollut silloin mitään. Sitten minulla sattui semmoinen, että nyt ei kuulu tähän asiaan, kun tämä Laaksonen voi sillä vanhankunnan maassa komponian päällikkö, niin tämä on semmoinen oma päinen ja oma valta, niin sitten sanoi minulla viikkoinen valtausta, kun lähettiin, nyt Sinkkonen, hoitakaa ottakaa selvää komponia, kuinka on rikkinäisiä suksia, mietin esiin, että kyllä niitä on, kun harvittaa maihin nousui, niin liukkaat kalliot ja jää oli kova ja jäälohkareita, niin ne oli selvä, niitä on jotakin 25 paria laitin semmoisia rikkinäisiä suksia, sanoi, tilatkaa tuolta rykkinäisistä uusia suksia. Minä soitin kaikki portaat läpi ensi patterista esikuntaa ja soitin Haminaan brigadille, mutta sitten sanoin, että suksia ei saa yhtään mistään, että kaikilla on sama juttu, että tulkaa vaan toimeen omiin. Minä sitten ilmoitin Laakson, että herra kapteeni, että ei saa tuota, että ei saa suksia sanoa. Minä esitin, että ei voida tehdä sillä tavalla, että olen hevosmiehet, minä olen 28 hevosta. Voitte hevosmiehet sukset pois, kun mennään Suursaareenkin, niin sen täytyy hoitaa sitä hevosta sen hyökkäysaikaakin. Ei se voi hiihtää, siis se pitää ohjeistakin. Laakson no, ei se käy, kyllä pitää, hän hoitaa tämän asian. Minä olen selvä vanha kapteeni. Se tietysti soitti samat numerot läpi, mutta ei se saa sen paremmin. Sitten se on oikein niin paholla, nyt sanon seuraavan. No tehdään niin työ nyt esiin, että otetaan hevosmiehet sukset pois. Se oli niin paha. Sitten on toinen juttu, mikä käy, että meillä lääkintäaliukseen yksi kersantti Ahtiainen. Ja oikein, se oli karjalaisia, oikein mukava ja ammattimies oli. Sitten on sanonut, hän kysyi, että Laaksonen on hänelle silloin päiväinen hyökkäys, että Ahtiainen pannee
JSP:nä tänne Vanhankylän maahan pystyyn ja suusarkku tulee hevosella haavoittuneita sitten hoidat etäällä. Niin minä sanoin, että herra kapteeni, hän pääsi mukaan, että hän haluaisi lähteä sinne kaikki toiset lähteä. Sanoin, että ei jätte tänne. Niin ollut vapaaehtoisuus hyvästä siinä kohtaa. No ei ollut sitä. Joo. Ei sitä ollut. Oliko siinä haavoittuneita siinä teltassa sitten? No ei, ne ei siinä ollut vielä, siinä on kettää, siinä on vaan ei siinä ollut haavoittuneita vielä. Siinä haavoittuneita, ne oli vaan lääkintäryhmiä, ne oli kuin majoita, vartut, jos tulee haavoittuneita. Sitten yksi ylijohti, ne tulisi hyvin muuta enää nimeä, mutta se ei kuulu lääkintämiehiä ollenkaan. On vaan siinä, nämä niin kaikki. Joulutestua sitten, että ilmeisesti joutunut kun päättäni olitte, niin niihin varsinaisiin valtauttaastolle mukaan? No se saksalaisin vain. Ei vaan tässä kun Suursaaren valokin. No lähellä rantaa sitten ilman muuta joulua ja paremmat ilman muuta. Ja sitten tässä tämä kun tämä saksalaisen hyökkää, niin me oli siinä kilometriä, siinä oli yhdessä parati, jossa oli mukaan. Se nyt ei niin pitkä päästi, kun saksalaiset tuli sitten vastaan. Mutta se oli täällä 44 sitten taas täällä. Me olin esikunta Vääpeli ja Sotajärvi, niin kuin tulee jo Sotajärvi vielä keskin, mutta siinäkin. Meillä on semmoinen tilanne, oli siinä mekin päällyksellä tuota oli, että tämä saksalaiset oli siellä myöskin. Joo. Oli, että, niitä ei ollut paljon, mutta oli, että niillä saksalaisilla on parattu siinä mekin päällyksenä. Ja Sokari sanoi minulle tuota, nyt sitten kun tämä saksalainen lähtee pois, niin käykää tutustumaan siihen parakkiin. Mulle tämä meidän esikunta muuletaan sitten siinä saksalaisen tyhjää parakkiin. Ne oli niin kuin parempi se parakki. Me oltiin mäkin päällä, ei ihan päällä, mutta siinä vähän juuressa on sellainen toimiston tapana. Ja minä kävin vielä silloin siinä 6-7 aikaa. Käin siinä saksalaiset, minäkin tunnin sen verran, siellä on vissiin 30 tai 40 saksalaiset, ne ovat sukelut ne kuuntelua asemia viestimiehinä. Sitten me joutuu olemaan kerran vain pari rytmin tulejohtopaikalla, päivystäjän tulejohto, niin ne olivat saksalainen vartio, meidän suomalainen vartio, ja se oli sitten siinä vielä kaksi, sen tulee, vaikka ei siellä mitään ihan rauhalle, mutta saksalainen vartio, niin sanotaan sitten nämä ilman viestit tuonne Tytärsaariin, joo. Se kuuluu saksalaisille. Ja tuota, suomalainen vartio, niin annettiin tänne. Meillä on kolme tulejohtopaikkaa, Pohjois-Korkealle ja Lounas-Korkealle. Ja Rytmin tulejohtopaikka oli tässä Haukkavuorilla. Joo. Siinä Mekipäin. Joo. Ne oli sitten siinä joulun olemaan. Ja joskus, miettii mitä miehet joulun, ne olivat ylikäistä, kun ne upseeritehtäviä kyllä oli, mutta olikin ne sitten lomalla missä, mutta aina silloin tällöin joulun. Saman vartiopäivittäinen tuolla päävartiossa voi olemaan myöskin. Joo. Suursaaren aikaan oli ilmeisesti aika rauhallista. Se oli rauhallista. Se oli oikein rauhallista. Ei siellä tapahtunut oikein teon paljon mitään. Se oli oikein. Laivoja lentokoneita näki. No harvoin näki niitä. Ei ne tulleet lähelle, ne on venäläiset sotalaiset ja muut. Ja harvoin ollut tuota ilmatoimintaakin. Joo. Silloin on, taisi olla melkein enemmän ilmatoimintaa kuin saksalaiset, mutta se, ne oli sitten taas tuota, luin yhden kerran, niin se venäläisten ilmahyökkäys, se ei vaikuta sitä eikä tätä. Joo. Se on ihan sivukeittava. Tuota, sitä vielä sen verran, että eikö siinä Suursaaressa kuitenkin käynyt siinä satamassa laivoja, suomalaisia laivoja ja saksalaisia? Kävi, se on hyvä satama ollut Suurkylässä. On joo. Hyvä satama, siinä käy ja sitten on siihen aikaan yksi kauppalaiva, se on pohjissa siinä. No, taitaa olla, tässä on joku kuva Suurkylän satamasta, nämä on tämmöisen huonoja kuvia, mutta yhdessä kuvassa ollaan vielä muistaakseni Eukon kanssa. No tuossa on Eukon vieraan, tuossa on noin upseereissa tuossa. Joo. Niin, se on siinä on sotilaskoti oli tuossa. Joo. Se on niin sanottu osuuskaupan talo. No tässä näkyy, nämä on tämmöisiä vaativat, ei käy miuhattomia kuvia nämä ensinkään. Siinä näkyy tuota sitä aallonmurta, joutuu se laituri. Joo. Ja siellä näkyy se yksi vanha kauppalaiva. Joo. Se on silloin kun mentiin Suursaareen, silloin jo se oli siellä. Nämä on tosiaan sen aikuisia kuvia. Tässä on komentaja, tässä on miettinen puhu. Se on se Skiiskin kylässä juhannus juhlis, 43. Ja tässä on myöskin, mietin kun mien oikein valokuvia ottan. Niin tässä on suurkyläisen aallonmurta ja laikku. Siinä on yksi näitä, nämä porkkala ja pukkilo on tämä koko laikku. Tämä koko, tämä on niitä numeroihin, että tämä piti mennä Venäjälle silloin just sota-alue, kun sitten se ei mennytkään sota-alue, kun on numerokin aina.
oli tämmöinen kivinen oikein alun. Se on kivinen, nyt sekin on lämpi paljon huono. Nyt kun me yhdessä kaksi käytiin toinen kanssa Suursalassa. Käytiin, nyt kun sinun päätä käytiin, niin ei saatu ajaa tähän laitoista, niin mitä olet siinä. Pitää ajaa niin huonoa laitoa, hän on huonot käynyt, niin saa häntä laitoa. Joo. Tästä on tuo vihmaa aikaa. No täällä on, no tuo on Koivistolta, tää on minun laivaus aikana. Siinä on se kapteeni Laaksonen, se oli se, onneksi minun laivuun komentaa, se oli toisen laivun. Tuossa kapteeni Laaksonen, tuossa. Jos meillä vedessä. Niin. Joo. Se oli 14 laivua, meillä on 12 laivua, missä oli tämä, meillä oli majori Tulikoolo, se laivu. Joo. Mikä on tuotta keskustelun lääkäri, se poika on, tämä on sen poika, tämä tuota, vaikka Tulikoolo, tuota, niin täällä Jukka Tulikoolon lääkäri tänne. Ei tämä Laaksonen poika, vaan se Tulikoolo juuri. Niin. Tulikoolo on teipari, se on tämä neljä. Oikein, oikein hyvä mies, hyvä esimies. Se on patterista komentaa kiteellä. Se oli sitten tämmöistä. Niin tämmöinen laite. Joo. Niin tällä siinä oli ne, just tämän kokoisen suunnuntiin ihan sama. Sama tämä on sieltä lomalle sieltä Suursaaressa. No kyllä sieltä pääsi, mutta kyllä se 4 kuukautta ja niin, oli se aika. Oli. Tuossa on yksi vanki, minkä minä silloin sanoin tuolla kansantaistelin lehdessä. Sain yhdessä. Silloin tuossa Aatokseen olin mukana. Ja... Olette sitten tässä kuvassa? Joo, oh, no, no, tuossa laissa. Just se. Siinä kerrottiin. No, niin. No. Tuossa oli meidän komppania, pyörittyä taistelun lähetti. Oli se Suhonen. Joo. Ja tuossa oli päivällä, minä olin silloin, niin se poikistellut päivällä. Se oli kotkalainen yksi ylityöjohtaja, eli se oli tuota... Se on ylikäs, se on patteri väärä, tai komponen väärä, niin siellä on päivärahamma. Jostain joku kuva on. Tuossa yksi näitä laivoja, tämä oli ennen näitä pukkia ja Sapma, tämmöinen, se oli höyrylaiva. Joo. Ja tuota ajeli myöskin risuntaunoa näitä. Joo. Tämä. Se on höyrylaiva. Niin, no tuossa nyt kuvaa, niin minä noin nimi muista, kun minä olen tuottu villapaita päällä. Joo. No siinä. No tuossa on Suurkylästä, Suursaari tykkä, siinä on vielä eukko. Joo. Siinä, Suurkylän kasina siinä. No niin. Ne. Se oli silloin rikki, mutta siinä näytti elokuvia näyttää. Joo. Ne. No tuossa on vielä Suursaaresta yksi kuva, sitten ei ole vain tuota, siinä on rykmentin esikunta lähdetty tuon ratiin, se on kuollut, ja minä olen tuossa, ja joo. Tuossa yksi kersantti salalla. Joo. Niin joo, sit siinä on jo oikein reisun, jolloin voisi käydä Suursaarelle tommaan hullun huoneen. Se oli oikein seikkaurikas matka. Mikä se ajatti, niin kuin hermot petti vai mitä? No sit ei oikein saa viinan takia mennä niin sekaisin. Niin. Näyttää tuohon, me on kesäpätty rehkalaan, että me toista vuotta takaperin myyttiin. Se on sitten tämän vehkerverran. Ja tuossa näkyy sitä on mun vaatimaton merkki. Joo. Niin tuossa on yksi kuva. Ja tuo on yksi, kun sattuu käteen, se on Pyrämi Egyptissä. Joo, ne. 90. No se oli yhdessä, niin siitä on niin paljon. Joo, joo. Olla täällä näitä Ravansaari-kuvia silloin, kun me on 73 käin, niin silloin siellä on tällaisia taloja kohtuna. Ja nämä on säkkärä, mutta meillä on sellainen huono tuuli, me tehtiin haaveri siellä vielä säkkärällä. Vietiin pukkilautta sinne. Joo. Ja siinä on Ravansaaren laiturilta. Joo. Ja tämä on siitä läheltä myöskin. Tuossa noin yhden talon työkaveri, niin sen koti oli silloin vielä pystyssä, mutta ei ole enää. On jäänyt noita vanhoja kukioita. No sitten tuota se sota meni ja miten silloin, oliko siellä mitään? Sotahan pitkitty ja se ei päässyt lomille. Minkälainen mieliala siellä? No ei se mieliala mikään hyvä, kun se just se pituus on kestunut, mutta ei se loppu ikään, sanotaan 4 vuotta, että se nyt sitten kesti niin. Jo. 41, kun se alkoi, niin sitten 4 syyskuun, 4. tuli aseille. Niin ei se tuota kyllä se asia niin, että ei se henki enää ollut. Sen, kun se pitkittyy, se niin huononee se henki, niin se tuntuu, se on kyllä muuta. Oliko siellä sitten jotain ongelmia? Sieltähän ei pois päässyt. Ei se iltalomaan löytä ollut ihan lausuttu. Varmaan sitten näitä normaalia viinaa sun muuta. No sitä, sekin on tietysti kielletty, mutta totta kai sitä tuli aina vuorolaivalla tuli sinne. Siihen pari kertaa sattui minulle semmoinen tapaus, että komppani, minä olen
voi sanoa melkein, ihan raitis kyllä meidän maistu, mutta ei kuitenkaan ikään ole minkäänlainen ongelma. Tämä komppanian päällikkö on oikein rehtimiestä ja hulkkonen. Hän on sellainen ryhtymies, mutta hän on ottaa sotilaana oikein ensiluokan miehen. Sitten me ollaan taas suhteet tänne Haminaan alipäällikkö kerhoon Tuusaaren, niin olisin johtokunnassa, niin oli taas suhteet tänne. Niin sitten sanoi, että se saisi sieltä sitten. No minä sitten sinne soitin ja rupasi lähettää sit tuota, sieltä muutaman pullon. Mäkeläis Eemel, hän oli sitten, hän oli tuota, täällä esikuntokomppanian päällikkönä. Ja sitten se aina tarkistava upseeri kävi sitten rannassa tuolla, kävi sitten Suukkylän rannassa tuota vastassa, kun vuorolaiva tuli, että piti tarkistaa näitä piinoja ja lomalaiset, minkälaiset kunnon ja muuta, niin minulla tuli se paketti. Ja minä aloin tuo kirjuri hakemaan sitä sieltä pari kilometriä matkaa sinne Suhtoneen pohjoispäästä ja laitoin hakemaan sitä ja sitten se kirjuri tuli pois sieltä ajan kuluttua. Sanoi, että luutantti Mäkeläinen ottikin paketin, että eihän sitä saa. No minä annan nyt siinä meni, viinat meni siinä. Minä soitin illalla Mäkeläiselle, soitin. Mä olin siellä mäkien päällä, kyllä minä olin silloin pohjoissa, no 2-3 vuoden matkaa, niin soitin. Tuota, sait sen yhden paketin, kyllä hän sai, että se on täällä. Täällä. Minä läksin käymään sitten esikuntakomppanen, oli siellä niin vähän keskemmän saaminen sinne. Mäkelä antoi noin se paketin pois sieltä. Mutta ei sitä tarvitse, en kyllä tietää ja muistaa tämän asian, mutta hän tullut kaikki paljon. Mä olen hankkina joutunut, hyvä tuttu oli oikein, hän on oikein niin, miesten parhaita on oikein. Hän on sanonut, pitää hänet rannassa soittaa pois, kun hän otti muitakin, niin siihen. Illan meni sinne hän tehty uudella pois. No ne saksalaiset sitten? Niin, nämä saksalaiset, niin minä käin sitten sen parhaatilla illalla, niin tuota, katsomassa minkälaista, kun sitten lyötiin niiden kanssa kättä päältä, niihin piti poistua siis syyskuun 15 päivä kello 24 ja sataisen ne pehtois, joka poistuu saaressa. Ja tuota, niin 7 aikoina niin itse tervehin siinä ja tuota, sanottiin ihan viidessä, melkein minkä. Sen verran vähän tunsin, kun joutui olemaan niiden kanssa, että mikä tuttava, en ole pelkkä muuta, mutta ja sitten auttoi niitä hakemaankin jo 10 jälkeen, ne pakkasi vehkeitä, lähti tuolta ja mä huomenna muutetaan sen, mutta kun tuli sitten 12 yöllä tai vähän yli, niin sitä alkoi tullakin laukauksia. Ne ei lähteneetkään, ne vietiin rantaan, mutta sieltä alkoi tullakin, ne noutajat alkoi tullakin maihin, ja ne sai maihin 1500 miestä. Joo. Ne puolta sai sitä rantariivaakin vallattua vissiin sinne pohjoispäähän saakka, vissiin 4 kilometriä on vallattu tämä. Ja sitten sieltä mäkien päällystä ylös, niin siellä me joudun käymään sitten, kun Sokari sanoi, että minulle ei voi, että hän käy Sinkkonen tuota, tutkimaan, että miten tuo pohjoiskorkea on, niin saksalaiset sen vallanneet. Kun se kuului tähän meidän patteristoon ja siellä meni pohjoisten meni kaikki poikki. Me oltiin pari miestä mukaan toinen vielä näitä yksi hyvä hiihtäjä kanssa. Teo oli Unto Kirjavainio, koska se on hyvä haitarisoittaja. Joo, on nimi on. Hyvä voimistelija ja hyvä hiihtäjä. Teo oli mestarikin. Niin se on ainakin toisena. Minä mutta onko se veli toisena? Elää vielä tällä Karhulassa. Nehän on mukana, että me päästy toista kilometriä sinne, just tänne Suurkylään, siinä mäkin pääsimme, katsottiin, saksalaiset pitävät yhteyttä, taistelu on käynnissä, saksalaisilla on ollut pikamoottori, saksalaiset sotalaivat olisi ulkopuolella, noin kilometrin parin päässä, ja tuota, ne piti jo pikamoottorilla yhteyttä, sitten ne eivät vissi haavoittuneet jo pois, sinne sotalaivoja. Sitten katsottiin, tuota, siinä näkyy pohjoiskorkea näkyy, niin me katsoin, että suomalaista sieltä ampuu, koska se ampuutti tämän satamaa päin, ei saksalaiset sinne päin. Että me olin varma, että se on vielä suomalaista halusta, niin kuin se säilytti loppuun. Sen tiedon me oltiin siinä. Me ei päästy pitemmälle, eikä ole tarvitse, että on niin korkea tämä mäkiä päälle. 100 metriä vissiin veneen, mutta pohjoiskorkea on itse 120 metriä korkea. Siinä on korkeus erotti, että satama on sieltä alhaalla. Me oltiin elokuvissa, katsottiin sitä Suurkylän toimittaa siinä. Saksalaiset olivat saaneet sellainen IT-patterin valottua siinä ja sitten ne pääsivät ylemmässä, kun ne jäivät siihen. Ja sitten meikäläinen piskatyhikkoitti ampui sitä saksalaisten pikamoottorin, sitten siksakki, niin aina lämmätti vähän jo ohi omalta kumman. Silloin saimme yhteen tietty siihen pikamoottoriin. Sitten kun se aika meni pitäen, niin saksalaiset sotalaivat siirtyivät kauemmaksi.
Ja tuota, sieltä Pohjois-Karjan ympäri länteen, sitten läksin pois se aamun mennessä, läksin pois. Joo. Ja venäläiset lentokoneet pörräsi sitten? Ne pörräsi, mutta ne pörräsi tosiaankin, mutta ei ne montaa ylilentoa. Lensi niin kuin rantaviivan suuntaisesti, missä nyt oli saksalaiset halussa. Mutta ei, tämä Sinisalo, minä olen kerran lukenut, että Sinisalo oli siellä. Joo. Mutta ei mieltä tuntea, että silloin niin tuota, Sinisalo oli saa kirjoittaa venäläistä ratkaisua. Ei venäläiset, ne pommit ei ratkaise mitään, kun suomalaiset piti hallussa ilman niitä ylilentoisiin. Ja sitten se saksalainen huomasi sen tilanteen? Niin huomasi, niin. Me luultiin, että jos ne saa lisää joukkoa, mutta ei ne tuota saaneet sen lisää joukkoa. Joo. Ne yritti tuota, sen länsilohtolta myöskin, minulla oli yksi tuttua, mutta tuossa on länsilohton tuota, Tuutti Kauppinen, muuten entinen Kauppinen on tunnettu. Hän on aika vaikea invaliidi, mutta tuota, hän oli luutnantti ja sen länsilohkon päätetty. Se on joo. Hän elää. Urho. Elää. Rakennutti Summan tehtaan. Ai joo. Ne urhot on kyllä. Enso kutsee kyllä tuntee Summan tehtaan. Hän on rakennut päätetty. Risultaura oli myöskin eläkkeellä. Hän on siellä ja Mäkeläinenkin ja hän työjohtaja siellä. Niin on ollut kyllä. Joo. Se otti tämä urokauppi, niin on sata tuttu, se otti niin, terapeutti sen kanssa tuolla Sisiliaan sen vielä, että siellä olisi totta miukki töihin. No kyllä se olisi työ, mutta emme tarvitse tuota. Mutta, joo, hän asui tässä Kotkassa tuon vesipurkka vastapäin. Meillä oli talo täällä Vehkalaan, se käytiin mennyt mökilläkin, mutta se on mennyt. Sillä on jalat mennyt, se on niin huonot. 10 vuotta, 22. Niin. Tuota, se saksalaisten niin. Niin. Se sitten hiljeni siinä ja ne antautui. Se hiljeni, se loppuaamu siinä kokonaan, sitten ne antautui jo tuota, siellä, ne olivat semmoisia tapoja, niin on se kappeli, mikä on se sataman vastata. Se on Tuukkylälle sitten hautausmaa silloin ennen sotia. Ja tuota, siinä sattui semmoinenkin tapaus, se oli tuota, yhden IT-tyypin johtaja, niin se oli meidän siitä patterista yksi. Miekin joudun lyömään, ei ne minun tekemään, mutta ne kun esikunta päätyi, niin minä joudun lyömään tuonne puolustussuunnitelmiin puhtaaksi. Ne on niin salaisia, ettei voi antaa lotivekaan lyhyen. Niin tuota, jäi mieleen, siinä on varattu niin kuin 8 viikoksi A-tarvikkeita ja E-tarvikkeita. Ja tuota, sitten jos tilanne muodostuu vaikein, niin sitten pitää perehtyä tai kannattaa myötä tulla käyttämättömät A-tarvikkeet kaikki pois. Ja nyt kun saksalaiset hyökkäsivät siihen, siellä joukkoi, meillä yksi joukko, siinä oli kaksi PST-tykkiä ja oli siellä pari konekivääriä ja 30-40 miestä. Joo. Saksalaiset ei nousseet ja nousseet sellaisesta paikasta maihin, siellä kannaksella ne kesti vissiin 5 minuuttia, kun tuli johtava valta, ne jäi vangiksi. Sitten ne ampui vielä sen luutantti ruohistoon, ne tulisi hyvin, niin ne ampui sen tuota, ne saksalaiset, mutta ei ne muita sitten ampuneet siinä. Ne ampui sen tukivahan päivänä, niin tämä ruohisto oli vielä Tytärsaaressa ollut. Yhden suhteen, kelle kaipaan, yhden suhteen oli siellä komentuussa, sen ne ampui sinne. Sitten se yksi kerrottiin, mikä oli tuonne joukkojen varajohtaja, hän kertoi mun sotien jälkeen, että työ jäi vangiksi siitä. Sitten saksalaiset tuota, otti kaikilta kellot pois. ja sitten hän joutui, sitten seuraavana iltana, kun saksalaiset jäi vangiksi, niin hyöpää sitten vapaaksi tietysti omalle miehettäne paikat ja saksalaiset jäi vangiksi 2000. Sano sitten, hän joutui semmoiseen komennuskuntaan, että he joutui viemään sitten laivalla ja roomulla nämä saksalaiset Kuorsaloon. Sinne ne vietiin ensin. Hän joutui semmoiseen komennuskuntaan ja niitä on 1000 miestä. Nämä on jonkunlaista partio päätty, se on muitakin. Joo. Ja tuota, hän kun niitä pankkiin katsoi siinä, hän katsoi, että tuossa yksi vanki, tuota, taitaa olla sama mies, mikä vei hänensä kellon. Hän tarkasti, niin silloin on hänen kello, silloin on vielä 5 muuta kelloa, hän otti omaa kelloa, hän otti, ja hänellä on pienekin se, ja sen näkään se näytti, no tästä pystyn postakaan, yksi Helsteen tämä nimi on, oikein rehti ja hyvä sotilas oli kaikin puolin, itse tykillä oli, itse tykillä jotain, tosiaan hän sai sen omaa kelloa pois, saksalaisten vanhiksi. Sitten aamulla läksin näin, kun tämä loppui silloin, aamulla sitten minä läksin aamukelmaa suutua, että katsoin mikä se tilanne nyt siellä on, se on niin kuin ohi. Ja sitten siinä saksalaisin tuota, jossain Suurkylän rannassa ja oli niin, siellä oli just tämä päävartio. Minäkin olin siinä päävartiossa, mutta onneksi en ollut tietysti silloin taas, minulla on sellaista hyvää tuuli. Ja oli, että en ollut silloin siinä, se oli luutantti Varjonen, se oli 22 nuori luutantti. Ja sitten se on semmoinen systeemi, että arestilaisia sielläkin totta kai, niin
voi olla vaikka pari aristolaista ja kymmenkunta vartiomiestä. Ja sitten niillä on myöskin asemat, kun se on itse suurkylässä. Jos tulee hälytys, niin ne miehittää ne asemat. Sitten jaetaan aristolaisille asemat. Joo. Ja sitten on puolustajille. Ja silloin kävi. Saksalla teki hyökkäyksen justiin suurkylää, kun ne teki sen hyökkäyksen, niin ne joutuivat vangiksi ja niitä kaatuja, tämä tukipahan paikka vartiopäällikkö tai varjonan kaatu myöskin. Ne löysi sitten sen ruumin siltä rannalta, löysi silloin seuraavan aamuna. Joo. Ja sitten siltä oli viety vielä silloin ne oli vähän ennen lainannut sen pistooli, se on 7-65 paratellut. Joo. Sen verran mansi köysetti tulee hulluun huomioon, että ollaan lainana silloin. Joo. Se heinäkuun se pistooli, se on sitten viety sieltä se pistooli sitten. Saksalaiset pienetti pistooli siinä. Sitten kun saksalaiset kaatuneet, niitä oli paljon enemmän siinä, oli niin yhdeltä saksalaiselta otin sitten kaatuneet pistoolin siinä. Ja sitten se pistooli jäikin minulle ja sitten ei näitä huoli sinne, ettei ne tuonne näin missä. No kyllä. Mutta ei tässä mitään ole. Sen pistoolin, niin sitten minä sain sille, kun minä olin vakinaisella, sain luvan ja sitten minä sain sillä eläkkeellä, kun siirryin sitä poliisilaitoksella. Ja sitten minä koitin siirtää sitä lupaa minun tälle vanhemman tyttären miehelle, se on resenupseeri, mutta ei se mikään poliisimestarin puheella, niin seinät sitten läpi siellä. Ja sitten tämä vävy kävi vielä täällä lääninhallituksessa poliisipäällikköjen puolella, niin sanoi, että sotilaaseen se on niin vaikea saa sitten lupaa. Ja sitten minä ajattelin, mitä täällä on tekemään. Minä kerrotin sitten tälle, että on hyvä tuttu, että minulla oli tämä, tosinnäkin, minä nyt sinut tulee, kun olet kun tämä pääsikunnan päällikkö oli tämä, että oli pajunut. Aivan pajunut, hyvä tuttu tullut Minä kerrotin sille, että silloin hän oli vielä Kelassa, tai joku osa ei kerrot sille, että voitko hän auttaa, että kun minä koitan saa tämä lupa, kun minulla on virallinen lupa, ja kun olisin siirtää vävyä, minä tarvitsin, niin vanhasta. Sitten sille, että se ei minun sotaa muistaa. Se kirjoittaa, että puolustusministeriö ei myönnä lupia, mutta kääntykää lääninhallituksen puoleen tai politarkkojen puoleen ja esittäkää sellaista, että rinnakkais lupaa, että se vävy saisi luvan ja sitten se lupa on siellä minullekin. Niin. No, nyt kun tuli tämä lupa sieltä, kenraalti otetti valokopia ja laitti lääninhallituksen 2 päivää, niin lupa oli selvä. Ja nyt tämä vävy kuoli, mutta se lupa on tällä vävyllä, tai sen vävyn pojalla, se on diplomi, niin siinä on tämä näin, se lupasi pistoon sillä, niin se oli meidän suvussa. Se on jotain muuta. Se oli vielä, se pistooli, se oli 42 vasta tehty, mutta se on hyvä, se oli 9 miljoonaa. Minäkin siellä ammun, mikä se on aktiivi ampuja oltiin, eikä nääkään, mutta on se muistella näin isoja sota-ajattoja. Se pullon ja oma, niin se oli se nukkomautori. Aivan tavallaan. No niin, se on. Mutta sille sai luvattu, Haminassa sai. Vai niin? No minä tämä poliisitarkas, tämäkään, niin ei niin. Ja niin aika hankala on saada. Joo. Ja sitten tämä vökykin, kun tämä ei kuulu tuohon resurssani kerrokoksiin, kun jos on aktiivi ampua, saat sieltä, niin se ei, se missä toista vuotta. Mutta sitten selvi, kun pajuiset sai ja sitten selvisi. Joo. Se sota loppui sitten siihen. No kyllä sota loppui siihen, mutta sitten sieltä siirryttiin Suomeen. Sitten kun Venäjä, minä olin enää sitten kun venäläiset meni sinne. Siinä meni vissiin pari viikkoa aikaa, kun minä joku tämä sokaero laittoi minut sitten tuonne virolaisen majoitustiedosteluun. Tämä pataljoona piti siirtyä sitten sinne, kun venäläiset tulee. Niin kun se siirtyi. Minä joku majoitustiedosteluun ja sitten sieltä virolaisen pappilasta minä sitten vuokrin, vaikka pakkovuokrin tai mitä hän tuli. Esikunta tuli sitten siihen. Virolaisen kansakoulu sitten. Siihen majoitettiin sitten. Näitä aliukseria on melkein 200 määrin siihen, mitkä sitten ruvettiin kotiuttamaan. Ja sitten minulla on tarkoitus, Sokaero sanoi, että sitten minä tulen Mustamaan linnakkeen vääpäriksi. Ja sinne oli menossa kyllä, mutta se ei sitten toteutunutkaan, kun juosin miinan raivaukseen. Joudutteko siihen miinan raivaukseen vai? No, minä olisin joudunut ja katsoin, kun minä olin vakinaispalvelu, että sinne on pakko mennä, vaikka olisin sanonut, että jokuhan on ero, niin ero ei mennä. Sinne määrä. Niin. En minä ole sinne halunnut mennä. Niin. Mutta oli määrätty Mustamaan linnakkeen väärätyksi. Mutta menin Haminaan saakka, tuli puhelin sanomaan, että on Porvoa, se muutti muutto kuorman, eli tavaraa pahan sotta silloinkaan. 44 Kymin linnaa pantiin ne tavarat, meni esikunta. Siellä oli sitten tämä Karvinen, se oli esikuntapäällikkönä. Niin
sanoi, että määrätty sinne raivaajaosastoon ja perustettiin se seitsemän raivaajaosastoa. Minä en oikein, että minä koskaan ollut tuota laivastossa. Niin sanoi, että olette meristöväkoulun käyneet, että sieltä merenkulkuoli kyllä hyvin vähän oli, niin sitä oli hyvin vähän. Mutta sanoi, että siellä koulutetaan. Se on sotakaan saavikin, että ne koulutetaan. Ja kyllä ne koulutetaan. Ja työ teitte sitä monta vuotta? 3 vuotta. Niin talvella ei ollut talvella, sitten koulutettiin taas uusia miehiä, mutta itse oltiin aluksi yhtäkkiä näissä. Siinä ei ilmeisesti kuitenkaan mitään kauheita onnettomuuksia käy. No, ei, 28 siinä meni, mutta siinä enemmän tuntui, että siinä on niin kuin hyvää onnea kuin taitoa, ainakin ensimmäisenä. Ja menit sitten oppiin, niin 2 kertaa ne oli hyvin lähellä. Noin, just siellä Koivistolla oltiin raivaamassa, oli semmoisen päällikkönä silloin, kun Savo kakkoi, niin se on tuolta Saimalle tuotu hinaaja. Raivattiin, se oli juhannuksen jälkeen, mä mentiin hän toukokuun 16. päivä sinne. Joo. Tämä sisu oli mennyt enää laivassa. Niin tuota, ja tämä oli se hinaajalainen. Meillä on osastolla 2 laivasta. Siitä on 12 raivailla ollut ja 14 oli näitä moottoreita. Joo. Siinä on tämä kapteeni Lahtipäivä. Ja meillä on tuo majuri Tulipäivä. Oikein en suora mies oli. Ja tuota, ja olin ensi 1,5 kuukautta, me oltiin Risukassa samassa laivassa, Risu on oikein laivastomiehän Suomen Joutsenella ollut ja laivastossa palkkuva ikänsä. Niin me olin hänen kanssa samassa laivassa, kun Koivisto on 1,5 kuukautta, me oltiin vaan melkein niin kuin, mennä montaa päivää, sitten jo niitä muilla laivoilla kouluttamaan niitä varusmiehiä, jotka oli jo vähän saanut koulutusta Kirkonmaassa, niin on eri laivoilla, mutta siinä oli kuitenkin yötä, se oli vakituspaikka. Mutta sitten se heinäkuun alussa sitten me jouduin jo itse. Mä olisin heti määrännyt, kun oli tämä kokemus, että niillä täytyy mielellään sitä vastuu ihmishengissä. Kun tietää itse, että on äkkinä, niin luonnollista on. Niin sai vähän kokemusta. Melkein kantapäin kautta piti oppia. Sanoitte, että siinä kävi joku Koivistolla. No siinä kävi. Se oli tämän Pulliniemen, ei Pulliniemen, vaan tämän Alvatinniemen. Alvatinniemen on mitä Koiviston saari. Ja sitten se Ruonnin saari välillä. On tieto, missä. Siellä suuri piirte. Neillä poika. Se on niin kuin Tuppurasta vissiin 8 kilometriä suoraan etelä se Ruonnin saari. Siinä raivattiin, niin sitten yhtä päin, kun sieltä nousi melkein joka kerta nousi miinoon, niin sitten kuului se nappaa, että räjähti tarttua, kun raivattiin. Se on tämmöinen, että nappi siinä miinavaiheliin kiinni. Kuuli napsaus ja ei sieltä miinaan ollut pinta, on sitten miinaan, mitä oli tarkoitus, on se pinta, eikä pitää. Ja sitten se tuntui se kaluttu, niin raskaalta ruvettiin kiertämään kalustoa ylös, siinä tarvitsi 4 miestä. Kiertäen mies tohjasi sitä laivaa siinä ja sitten sanoi ne pojat siellä, että tämä on hirveän raska se hiljaa kisko ja kisko, oli niin kuin 1,5 metriä kaukana tämä, oli tämä hakuvaijeri. Sitten saivat siihen ja niin meni katsoi, että on vielä puuta jonkun verran, voi olla 3-4 pomoissa, nyt puhutaan metriä sekunnissa, niin puhutaan poloissa. Niin tuota, niin meni katsomaan, niin katsottiin laiva heiluun, se perä, siinä on raivaus levyttäneeksi oli, niin se vaijerouko viulukillin kiukalle, niin katsottiin, niin siinä on miina, sarvin ympäri onkin miina kiinni siinä. No kaikki, jos pelähtäisiin sattuu potkuri tai muuta, niin räjähtää, niin silloin laivalla lähettiin. Ja tuota, sitten joku sanoi, että pannaan kirveellä poikki sitä partaalla oikein tiukalle, niin on, ei myös sitä tehdä, vasta äkkiä pohjaa, niin tuota, räjähtää, vettä oli tai 10-12 metriä. No sitten me sanoin, että lasketaan oikein hiljaa, koittaa laskea takaisin, mutta lasketaan oikein hiljaa. Ja onnistui, että meni pohjaan. Sitten se vaihdoi pois, se kalusta jäi sinne, mutta tuolta ei pehkä. Sitten toinen kerran käy saman syksynä tuolla Tytärsaaren ja Suursaaren väliin. Siellä on sitten se, oltiin se samana syksynä kuin 45 syksyllä. Niin. Nämä on isoja vesiä, siellä käy meri kovasti. No niin, siellä sitten kun tuulee, niin siellä on sitten tuulen armoillakin paljon. Kovasti tulee, niin sitä raivausta ei voinut suorittaa. Sitä yritettiin tehdä niin kauan kuin suinkin se kärsi olla. Ja sattui semmoinen tapaus, että tämä hinaaja, missä me olimme, se on vielä haminalainen hinaaja, se on niitä pienempiä hinaajia. Ja tuota, niin minä jouduin keräämään, kun se osasto kun meni, niin sanotaan, siinä voi olla 4-5 laivaa rinnakkain, ja sitten on toinen ryhmä, taas 4-5 laivaa, ja raivasi. Sitten joku keräämään niitä pojia pois, kun se aina piti olla niin kuin linja, mitä ajetaan, se raivattu oleva, niin sitten pantiin taas pois toiseen paikkaan. Niin joudun keräämään niitä pois, niin sitten minä sanoin niille, kun on muutama kerätty, niin sitten taas seuraava poika näkyy sinne, niin minä sanoin poikille, että se on laivassa pitkä vartta haavittaa.
lehti hanko ottaa niistä renkaista kiinni. Minä sanoin, että me koetaan ihan niin lähdettä pojo, että saattaa halu kiinni siitä. Me koetaan ajoin noin metrin päähän siitä ja katsottiin, niin siinä pojo oli niin kiinni. Ja tuota, semmoinen huokkaus kävi vaan, että jos me olisimme aivan hyvin siinä kiinnikin sinne kautta. Joskus ajettiin, mutta ensimmäisenä katsottu miina siinä. Sitten me ilmoitin radiolla sinne laivoiseen komentoalukselle, että täällä on miinaa, kuulkaa raivaamaan. Joo. Se oli silloin tarttunut heidän kalustoon ja tuota, ei siinäkään mitään, ne raivasivat sitten pois. Miten sitten se veli venäläinen, sehän painosti aika kovasti? No se painosti ja kaikkein eniten se painosti tuotantaa, kun oltiin siellä Viipurilahdella. Niitä heidän määräyksiä, kun on, sanotaan tuota, on sellaiset, lähellä kauppala seistiin. Joo. Sen lähellä sisun, puoli kilometriä matkaa sisusta, niin oli semmoinenkin määrä, että kiikarille ei saa katsoa maihin. Sitä ei pysty valo, kuka laivassa on kiikarinen, pakkaa siltä, sitä ei voi näin, semmoinenkin. Sitten oli, pyydettiin semmoistakin siellä, että eikö saisi tuota, ottaa juomaa vettä. Siellä koivusta kauppala oli, että myöskin näitä taloja aika paljon olisi myös kaikki. Joo. Mä sanoin, että ei sitä voi, mutta kysyin Mokkovasta luvan. Sitä lupaa, että just siinä ainakaan 40 piskeä kerran tullut. Niin. Sitten kysyttiin sellaista, tuota, sisusta oli kyllä sauna. Mutta kun siellä on monta sataa miestä, niin se laivahenkilökunta ylpi ja tukse, niin miekään käy yhtään kertaa. Että eikö se saisi kauppalla lämmittää saunaa, kun se on saunan kyllä. No sama juttu, ei semmoista lupaa, ei tullut. Sitä ei tullut. Juomo Vesh haettiin miekin sinä sitä kotkasta. Kerrankin risukas kahden. Silloin kun oli helmi on täällä, missä risu oli, niin koskalaisia näitä satamahinaa, niin kerran haettiin vettä täällä. Vesi proomutta. 8 tuntia kesti sinne Kotkaa tuhoon ja toinen 8 tuntia se vaati vesiruokku täyteen. Mutta sieltä ei paikataan tehneet saada. Se oli varmaan se porukkakin aika eläväistä sitten, se laiva ja porukka. No olla se ilman muuta, sitten kun pääsi pitkän ajan, kun olet satamia. Ei muu ole hankaluuksia, meidän sattuminen paremmat miehet, vaan olet siinä, voi itse sitten ryypännyt.